Hyvää päivää. Tervetuloa tähän paneelikeskusteluun, joka on osa Tiedekulman tulevaisuuden maailmanjärjestystapahtumasarjaa, joka jatkuu täällä marraskuun puoleenväliin saakka. Ja nyt olemme päässeet siihen vaiheeseen, että esille tulevat Kiinan kansantasavaltaan liittyvät keskustelukysymykset. Ja tämän viikon tapahtumasarjan on järjestänyt oikeustieteellinen tiedekunta ja sitten vastikään toimintansa aloittanut Kiinan oikeuden ja kiinalaisen oikeuskulttuurin keskus, jonka tunnuskuvakin tuolla panelistien takana väikkyy. Täällä on myös jaossa tämän keskuksen esitteitä, joista voitte nähdä tarkemmin, mitä kaikkea tutkimustoimintaa ja muuta aktiviteettia se harjoittaa. Koko viikko siis pohditaan, analysoidaan Kiinaa, aloitetaan tästä haasteellisesta oikeusvaltioteemasta. Huomenna opiskelijat pohtivat ja tuovat esille omia kokemuksiaan Kiinasta. Sitten torstaina on Kiinan talouden kehitysnäkymien pohdiskelun vuoro ja perjantaina sitten läpikäydään suomalaisten yritysten kokemuksia Kiinasta. Ja meillä on tänään paikalla paneelin puheenjohtajana kansleri Thomas Wilhelmsson Helsingin yliopistosta ja sitten keskustelemassa kansainvälisten asioiden päällikkö Katja Lehto SAK:sta, entinen korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Pekka Hallberg, tällainen oikeusvaltiotutkija, tuntija, sitten professori Teemu Ruskola Emory Universitystä USA:sta. Hän on myös tässä Kiinan keskuksen toiminnassa mukana ja erikoistunut oikeusvertailuun ja nimenomaan Kiinan oikeuden ja oikeuskehityksen tutkimukseen. Ja sitten edelleen meillä on neljäntenä panelistina apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalainen. Tervetuloa ja olkaa hyvät. Kiitos niin omastakin puolestani. Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Tiedekulmaan. Meillähän on nämä Kiina-viikot menossa, eikä teeman merkitystä varmasti tarvitse hirveästi perustella. Kiina on maailman johtavia valtioita monen mittarin mukaan, ja merkitys tulee kasvamaan myös Suomelle. Meidän sekä yliopiston että kaikkien pitää tietää paljon enemmän kuin nykyään Kiinasta ja sen kehityksestä. Minulla on ollut tapana todeta kiinalaisille yhteistyökumppaneillemme, että Kiinahan on melkein Suomen naapurivaltio. Meidän välillämme on vain yksi maa. Tänään me puhumme oikeusvaltiosta. Onko Kiinasta kehittymässä oikeusvaltio? Ja tämän keskustelun taustanahan on aika ristiriitainen tietomme Kiinasta. Kiina on kiinnostunut oikeusvaltioajattelusta, on tapahtunut paljon kehitystä Kiinassa, on ollut yhteistyötä Suomen kanssa ja muiden Pohjoismaiden kanssa. Monet väittää, että Kiinassa ihaillaan pohjoismaista mallia, ja olen itse tavannut monta kiinalaista professoria ja juristia, jotka tuntuvat aidosti uskovan tähän kehitykseen. Toisaalta kulttuurivallankumouksen Kiinassa ei juuri oikeutta meidän ymmärtämässä mielessä ollut. Nyt on rakennettu toki uusi järjestelmä, mutta samanaikaisesti sananvapaudessa ja demokratiassa perusoikeuksien suojassa on puutteita, sen tiedämme, ja korruptiokin on monissa paikoin ongelma. Ja ainakin tietyissä jutuissa väitetään puolueen ohjaavan tuomioistuinten toimintaa. Eli miten tätä taustaa vasten rakennetaan oikeusvaltiota, rule of lawta, rakennetaanko sitä, onko se jonkinlainen rule of law with Chinese characteristics. Ja vielä ehkä tärkeämpää on se, että mihin suuntaan ollaan menossa, onko siinä kokonaisuudessa, nykyisessä kokonaisuudessa, joka on hyvin ristiriitainen, hyvin monipuolinen. Täytyy muistaa, että Kiina on laaja valtio, siellä on monenlaista tapahtua, monenlaisia tendenssejä. Onko siinä nähtävissä kehityslinjoja ja mihin suuntaan ne etenevät? Keskustelijat jo esiteltiin. Ajattelin, että
että edettäisiin seuraavasti ensin jokaiselta lyhyt puheenvuoro ikään kuin omasta näkökulmasta. Sitten voitais kiinalaisen tapaan edetä 4 T:n kautta. 4 T:tä olisi mulle tausta, toimijat, tilanne ja tulevaisuus. Eli taustaksi ehkä voitaisiin keskustella siitä, että mikä on oikeuden asema Kiinassa ylipäänsä. Miten kiinalaista oikeusvaltiotavoitetta pitäisi ymmärtää tätä taustaa vasta? Miten ymmärretään oikeus Kiinassa? Se on aika eri näkökulma kuitenkin kuin meillä Euroopassa. Toisena teinä toimijat. Mitkä voimat tai ryhmät ajavat kehitystä? Mitkä jarruttavat? Millaisia voimia on, jotka tähän kehitykseen vaikuttavat? Tilanne. Missä asioissa on edistytty ja missä tarvitaan kehitystä? Ja tulevaisuus. Mikä on kehityksen suunta, mihin päin ollaan menossa. Mutta näillä sanoilla mä luovuttaisin puheenvuoron tälle paneelille, ja luulisin, että voitaisiin aloittaa vaikka Pekka Hallbergillä, joka on kuitenkin ollut hyvin vahvasti mukana Kiinan ja Suomen virallisessa oikeusvaltioyhteistyössä, ollut tämän yhteistyön, jos ymmärrän oikein, eräänlainen primus moottori ja tuntee tavallaan tästä virallisesta näkökulmasta tilanteen hyvin. Kuinka vakavasti virallisen Kiinan pyrkimyksiä kohti oikeusvaltiota pitää ottaa? Pekka, ole hyvä. Kiitos. Oikein mukava olla täällä Tiedekulmassa ja vastaamassa näihin maailmanlaajuisiin kysymyksiin. Mehän jouduin oikeastaan vähän sattumalta tähän Kiina-yhteistyöhön, kun Suomi neuvotteli protokollaa niin kuin yhteistyöstä Kiinan ja Suomen välillä, ja jotakin sattumalta jouduin siihen neuvottelun loppuvaiheeseen ja saimme sen protokollan sitten aikaan. Mutta jos mä voin kertoa vähän niin kuin taustasta, koska tämä nyt on ensimmäinen puheenvuoro. Länsimainen kulkija usein liittää kiinalaiseen järjestelmään paljon ennakkoluuloja. Kysytään, että onko siellä nyt lakia lainkaan, varsinkin kun muistamme tämän kulttuurivallankumouksen ajan, jolloin itse asiassa kaikki lait painettiin alas ja lainalaisuus lopetettiin yhteiskunnassa, ja monet johtavat lakimiehet varsinkin pantiin kaivoksille töihin sinne vuoristoon. Mutta jos mennään ihan pitkälle historiaan, niin kyllä Kiinan lakijärjestelmä aikanaan oli ihan maailman vanhimpia. Kiinankielinen sana fa tarkoitti juuri lakia, ja kaikilla menneen ajan dynastioilla oli omat lakikokoelmansa. Ja jo ennen meidän ajanlaskumme alkua Kiinassa oli hyvin pitkälle viety juristien säädöskoulukunta. Ja tämä vanha historia on hyvin oikeastaan tämmöinen lakipainotteinen. Sitten ehkä tärkein ominaisuus Kiinan järjestelmän ymmärtämiseen liittyy kunfutselaisuuteen, joka ajoittui sinne Han-kaudelle. Vähän myöhempään kuin tämä Qing-dynastian säädöskunta. Konfutsin etiikka, joka on noin 500 vuotta ennen Kristusta meidän ajalaskuamme, siellä puhutaan 5 hyveestä. Inhimillisyys, oikeudenmukaisuus, hyvät tavat, uskollisuus ja viisaus. Ja sanotaan, että tämä konfutsilainen hierarkia, joka oikeastaan on semmoinen läpikäyvä, ei uskonto, mutta filosofia läpi yhteiskunnan, niin se pitää Kiinan hierarkkista järjestelmää oikeastaan koossa. Ja kun ajatellaan, että tämmöinen jättivaltio on, niin vaikka laki- ja oikeusvaltiokehitys kehittyy vähitellen, niin tämä hierarkkinen niin kuin perhe, suku, kyläyhteisö, maakunta ja sitten näin eteenpäin valtakunnan tasolle on se, joka Kiinaa on pitänyt koossa. Siellä on, mä en puhu nyt pitkään, mutta jos mä nyt otan vielä jonkun keskeytä sitten, kun sopii tai yleisöstä näkee, että nyt puhuu taas liian pitkään, se on meillä eläkeläisillä tapana, mutta olkoon näin. Niin Kiinassa on tapahtunut semmoinen kehitys, niin kuin mäkin olen ollut siellä nyt kaikkiaan 16 kertaa käynyt eri puolilla Kiinaa ja nähnyt sen läheltä, että enää ei puhuta rule of man, eli niin kuin tavallaan henkilön vallasta, hallitsijan vallasta, vaan puhutaan rule of lawsta. Onko se utopiaa, niin siihen me löydämme täällä tänään ratkaisun. Mutta
No voi olla, että ei löytää. No täytyy vähän näin paneelissa noin alkuun verytellä. Kaikkein niin kuin sanotaan pelkistetyin kuva Kiinan oikeusvaltio- ja oikeuskehityksestä on oikeastaan luettavissa valtiosääntöuudistuksista. Avautumisen ajan jälkeen Deng Xiaopingin aloittaman avautumisen ajan jälkeen 78 alkoi tämä niin sanottu avautuminen. 82 saatiin aikaan perustuslaki ja siihen on tehty 4-5 hyvin olennaista muutosta. Ne voi näyttää ulkopuoliselle kulkijalle aika pieniltä, mutta vuonna 1993 otettiin, tai oikeastaan 1988 jo hyväksyttiin ensimmäisen kerran yksityinen omistus, joka täydentää julkistaloutta, ellei se toimi. Vuonna 1993 otettiin käyttöön sosialistisen markkinatalouden käsite, joka on edelleen siellä. 1996 puoluekokouksessa ja sitten myöhemmin kansankokouksessa hyväksyttiin tavoitteeksi oikeusvaltion rakentaminen. Kiinassa ei ollut sanaa oikeusvaltio, vaan oikeusvaltion ja sen pitää liittää verbi rakentaminen. Ja sitten myöhemmin 2004, ehkä mikä on merkittävin, niin hyväksyttiin yksityisen omistusoikeuden suoja. Eli laillisesti saavutettu yksityinen omistusoikeus nauttii samaa suojaa kuin julkinen omistus. Jokainen, varsinkin kun on oikeusten tiedekunnan tilaisuus, niin hoksaa, että laillisesti hankittu, siihen jää tietty porsaanreikä ja sääntelyn mahdollisuus, että mikä on sitä laillisesti hankittua. Ja näinpä siinä onkin, mutta se on aika merkittävä uudistus 2004. Ja samoin, että Kiina kunnioittaa turvaa ihmisoikeuksia. Mutta siitä on edelleen, me tiedämme hyvin, siitä on aika paljon matkaa vielä. YK-sopimusten ratifiointiin ja siihen varsinkin, että miten ne käytännössä toimii jättiläismaassa, mutta perustuslain kehitys on ollut varsinkin tutkijan silmiin niin ollut aivan huomattavaa, että siinä näkyy 5 vuoden välein aina selvä trendi, mitä tehdään. Nyt odotetaan, mikä on seuraava. Kiitos. Samanlaista kehitystä kuin Kiinassahan on menossa ehkä myös monissa muissa valtioissa. Meillä on täällä apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalainen, joka on ollut mukana projekteissa, jossa rakennetaan oikeusvaltiota Keski-Aasian tasavaltoihin. Ja hän tietysti oikeuskanslerin virastossa on muutenkin meidän oikeusvaltiokäsitteen eksperttejä. Miten valtiovalta voidaan sitoa lakiin yksipuoluejärjestelmässä? Joo, kiitos. Tosiaan en ole täällä Kiina-asiantuntijana, mutta ehkä voi kertoa sen, että tietty yhteys Kiinaan on, että vuonna 1985 hain opiskelemaan Kiinaan ja tarkoitus oli tehdä siellä tutkimusta liittyen siihen, että miten Kiinassa omaksutaan länsimaista oikeusjärjestelmää, kun siellähän siinä vaiheessa oli tämä modernisaatiokehitys alkamassa ja kopioitiin tai otettiin mallia muun muassa Saksan ja Ranskan rikoslainsäädännöstä ja rikosprosessilainsäädännöstä. Ja minua kiinnosti se, että miten se käytännössä tapahtuu ja erityinen vaikutin tässä oli sitten niin kuin ihmisoikeusnäkökulma. Hain sitten tällä perusteella sinne opiskelemaan ja sain opetusministeriön stipendin, mutta jostakin syystä mulle ei löytynyt opiskelupaikkaa sieltä toisesta päästä. Että tietysti voi ajatella, että kuinka naivi ihminen voi olla, että lähtee opiskelemaan 80-luvun puolivälissä ja tutkimaan ihmisoikeuksia Kiinan kansantasavaltaan. Mutta ehkä tässä asiat on muuttunut jonkin verran siitä ajoista, mutta tietysti kun puhutaan oikeusvaltiosta, niin ehkä kannattaa sitä aina kysyä itseltänsä, että no mitä sillä mahdetaan sitten tarkoittaa, että mitä se merkitsee. Ja mä luulen, kiinalaisten kohdalla, ja sama kyllä pätee myöskin monien muiden kohdalla, niin sitä kannattaa kysyä ja kannattaa keskustella. Eli kun puheenjohtaja tuossa asetti näitä teetä, 4 teetä, mä laittaisin siihen 5. teen, joka on sitten tavoite, eli siis mitä halutaan, mihin pyritään ja millä ehdoilla. Ja mä kävin tuossa hiljattain Tampereella Fabrikissa, siellä on erinomainen näyttely terrakottasotilaista ja siellä jäi vaan mieleen semmoinen yksi tämmöinen kyltti, jossa
kerrottiin tätä taustaa ja historiaa, ja silloin kun joskus tosiaan lähes 2000 vuotta sitten, niin Kiina yhdistyi, oliko se Qin-dynastian aikana, niin silloin siihen saakka tämä ikään kuin tämä ihanne yhteiskunnassa oli ollut tämmöinen konfutsilainen, ja luotettiin tavallaan ihmisen hyvyyteen ja juuri näihin viiteen hyveeseen, ja ajateltiin ikään kuin, että se yhteiskunta rakentuu tätä kautta. Mutta kun se ei sitten näin toiminutkaan, niin sitten ikään kuin se ajattelutapa muuttui sellaiseksi, että ihmistä lähdettiin siitä, että ihminen on luonteeltaan paha ja ilkeä ja sitä pitää hallita. Ja silloin ikään kuin tämmöinen oikeusvaltioajattelu, että ikään kuin lailla ohjataan ja rajoitetaan ja pyritään hallitsemaan ihmisiä. Ja se oli myös sitten se keino, jolla tämä valtakunta yhdistyi. No, tämä on niin kuin voitte kuvitella, niin kun tämä perustuu yhdessä näyttelyssä luettuun tekstiin, niin mun tuntemukseni ei ole kovinkaan syvällinen, että muut panelistit voi tätä ehkä avata, mutta periaatteessa siellä niin kuin löytyy jo heti se oikeusvaltio on semmoinen tietynlainen niin kuin perusjako, että voidaan ajatella, että siinä on tämmöinen niin kuin muodollinen näkökulma, eli siis se, että oikeusvaltio on sellainen, jossa vallanpitäjien päätökset toteutuvat. Mutta sehän ei vielä kerro mitään siitä, että millaisia ne päätökset ovat ja mikä niiden sisältö on ja mitä ne tarkoittavat tavallisten ihmisten näkökulmasta, jolloin sitten tulee tämä ikään kuin tämä sisällöinen näkökulma, että niiden lakien, joita pannaan täytäntöön, joita vallanpitäjät tekevät, niin niiden pitää myös sisällöllisesti olla oikeita. Puhutaan helposti ihmisoikeuksista, puhutaan hyvästä hallinnosta, puhutaan avoimuudesta ja niin poispäin. Ja tämä on ehkä semmoinen näkökulma, joka niin kuin kyllä takaraivossa pitää aina olla, jos käydään keskustelua oikeusvaltiosta ja varsinkin, jos käydään keskustelua näiden meidän piirien, niin kuin itsestäänselvästi ehkä oletettavien piirien ulkopuolella. Ja tietysti voi kysyä kiinalaisilta, että onko tämä, kuuluuko heidän oikeusvaltiokehityksessä myös tämä näkökulma ja pyrkivätkö he itse siihen. Mun arvaukseni on, että ehkä ei välttämättä itsestään selvästi, että heille varmaan sopii hyvin se, että ne, joilla on valta, niin heidän päätöksensä todella pannaan täytäntöön ja ehkä sitten se saattaa jopa riittää, mutta mulle se ei kyllä riitä. Kiitos ja tavallaan oikeusvaltion osanahan on myös se ajatus, että oikeus jollain tapaa rajoittaa valtaa pitävien mahdollisuuksia ikään kuin päättää siitä, että mitä tehdään. Tässä ehkä sitten luontevasti päästään eteenpäin työväen asemaan Kiinassa. Meillä on kansainvälisen asioiden päällikkö Katja Lehto-Komulainen SAK:sta paikalla, ja hän varmaan pystyy parhaiten arvioimaan, onko Kiina työläisen paratiisi vai helvetti, onko virallisella ammattiyhdistysjärjestöllä merkitystä ja suojaako työläisiä laki. Kiitos ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. Hienoa, että olette tulleet tähän tilaisuuteen. Mä haluaisin, tietysti juristi olen itsekin koulutukseltani, mutta täällä todellakin haluan tähän keskittyä, tähän työntekijöiden oikeuksiin ja työelämän oikeuksiin. Ja haluaisin lähteä liikkeelle siitä, että Kiinahan on kansainvälisen työjärjestö ILOn jäsen. Ja se on itse asiassa ollut tämän YK:n nykyisen erityisjärjestön, mutta aikoinaan ILOna perustetun kansainvälisen työjärjestön jäsen ihan alusta lähtien, eli silloin kun oli ei vielä Kiinan kansantasavalta, vaan Kiinan tasavalta. Eli vuodesta 1919 Kiina on ollut kansainvälisen työjärjestön ILOn jäsen. Ja kansainvälinen työjärjestö on kolmikantainen, siellähän se on ainut YK:n erityisjärjestö, jossa on hallitusten lisäksi paikalla myös työnantajat ja työntekijät. Ja tämä kansainvälinen työjärjestö ILO on hyväksynyt työelämän perusoikeudet. Ja nyt tästä perusoikeusnäkökulmasta työelämässä niin on hyvä muistaa, että näitä ILOn määrittelemiä työelämän perusoikeuksia on lapsityövoiman kiellon käyttö, siis turvataan vähimmäistyöikä, milloin vähintään pitää olla, että menee töihin. Ja sitten kielletään pahimmat lapsityövoiman muodot. Tämä on yksi, se lapsityövoiman käytön kielto. Sitten pakkotyövoiman käytön kielto. Sitten ammatillinen järjestäytymisvapaus, oikeus perustaa ammattiyhdistyksiä, oikeus kuulua niihin ja toimia niissä.
ja oikeus neuvotella kollektiivisesti työehdoista. Ja sitten kun sama palkkaisuus ja syrjinnän kiellot työelämässä. Ja nämä kaikki työelämän perusoikeudet perustuvat 8 ILOn yleissopimukseen, jotka siis kaikki EU-maat esimerkiksi ovat saattaneet kansallisesti voimaan, eli ratifioineet. No mikä on Kiinan tilanne? Voisit vetää arvauksen täällä yleisen joukossa. No Kiina on ratifioinut 4 näistä ILOn perustavaa laatua olevasta yleissopimuksesta. Se on ratifioinut lapsityövoiman pahimpien muodojen kiellon ja vähimmäisiän työelämässä yleissopimukset. Ja se on myös ratifioinut tämän samapalkkasopimuksen ja syrjinnän kieltosopimuksen, eli 4. Mutta mitä se Kiina ei ole saattanut kansallisesti voimaan, eli se ei ole ratifioinut, niin näitä on toiset 4 sopimusta. Ammatillisen järjestäytymisvapauden sopimus, ILOn sopimus numero 87, ja sitten kollektiivisen työehtojen neuvottelun sopimus numero 98. Ja Kiina ei myöskään ole ratifioinut tätä pakkotyövoiman kieltoa koskevaa 2 sopimusta, sopimukset 29 ja 105. Eli tilanne on tämä. Eli ILOn määrittelemistä työoikeuden perusoikeuksista, työelämän perusoikeuksista, niin kyllä vielä on matkaa ja on tehtävää. Eli tähän kysymykseen tämä vastaus. Mutta sitten samalla pitää tosiaan muistaa koko Kiinan historia ja pitkä historia ja sitten toisaalta tietysti tämä nykyinen järjestelmä, mikä siellä on. Varmaan, miten on meidän elinaikana, kuinka paljon näissä asioissa tulee kehitystä, se jää nähtäväksi. Mutta samalla pitää mielessä se, kuinka valtavan suuri maa Kiina on, kuinka monia tavallisia ihmisiä nämä oikeudet siis käytännössä koskevat. Ja jos niitä ei turvata, niin kuinka monia ne koskevat. Ja muutama luku. Eli me tiedämme kaikki Kiinan suuren väkiluvun. No mikä on sitten Kiinan työvoima? Työvoiman määrä. Kiinan työvoiman määrä on täällä Helsingin yliopistonkin hiljattain olleella luennolla lukumäärä on 767 miljoonaa ihmistä. Siis työvoima, aktiivinen työvoima, 767. Mikä on EU:n aktiivinen työvoima? Se on 238 miljoonaa. Että nyt puhutaan sitten todellakin niin kuin puhutaan isosta määristä. Ja sitten Kiinassa toimii ammattiyhdistysliike. Se on lainsäädännön mukainen. Siellä todetaan paikallisessa ammattiyhdistyslaissa, että All China Trade Union Federation, ACFTU, on se järjestö, johon liitytään. Ja tämän ACFTUn jäsenmäärä on 258 miljoonaa. No, että työvoima, että järjestäytymisastetta voi laskea siitä, mutta tietysti tosiaan maa ei ole ratifioinut tätä vapaata järjestäytymisoikeuden sopimusta. Se, missä siellä ammattiyhdistysliike mielestäni tekee töitä, on se, että heitä kiinnostaa se, mitä ILO tekee. Ja ILOhan itse Kiinan hallitusta on auttanut tämän valtavan niin kuin työlainsäädännön uudistamisessa, mitä siellä on tehty. Mutta vielä on paljon tehtävää itse tällaisen normaalin työehtosopimustoiminnan kehittämisessä ja tosiaan niin vapaata AY-liikettä siellä ei sanan varsinaisessa ILOn merkityksessä tällä hetkellä ole turvattu, eikä mä ole semmoista sopimusta ratifioinutkaan. Kiitos. Ja kun yliopistossa ollaan, niin olen säästänyt viimeiseksi tietysti tutkimuksen painavan sanan. Eli meillä on täällä professori Teemu Ruskola, joka tulee Emoryn yliopistosta Yhdysvalloista. On vertailevan oikeustieteen asiantuntija, on maailman johtavia länsimaisia Kiinan oikeuden asiantuntijoita. Ja voi varmasti valottaa näitä
tätä kysymystä, että mikä tämä Kiinan oikeus nyt oikeasti on. Mä olen joskus jossain löytänyt sitaatin, Teemu on sanonut, että ymmärtääkseen Kiinan oikeutta pitää ensin unohtaa länsimainen oikeus. Tämä on aika jännä lähtökohta. Teemu voi varmaan avata sitä. Teemu multa kysyi, että saako hän tarvittaessa puhua myös englantia. Hän toki ymmärtää suomea, mutta on ollut 30 vuotta Jenkeissä, niin jos ei nyt sanat löydy suomeksi, niin saa myös heittää englannin kieltä väliin. Sanon tämän, jotta ette uskoisi, että kaveri yrittää pröystellä sillä, että on käynyt ulkomailla ja osaa englannin kieltä. Hyvä. Kiitos. Minä osaan kyllä puhua suomea täysin hyvin, jos saa höpöttää, mutta jos pitäisi puhua jostakin asiasta, niin pelillä tulee vähän änkytystä. Mutta se on jännää, kuinka tämä oikeusvaltiokäsitekin on niin kontekstuaalinen. Sen takia, kun olen 30 vuotta ollut Yhdysvalloissa, minun oikeustieteen koulutus on Yhdysvalloista. Ja siellä tietenkin, Suomessa siellä puhutaan rule of law, on tämä käsite, mikä ei välttämättä ole ehkä sama asia, kun täällä sanotaan Suomessa oikeusvaltio. Niin se on jännää, kun ihmiset puhuu rule of law kautta oikeusvaltio, niin minulla on allergia tätä sanaa kohtaan. Se johtuu tietenkin siitä, kun Yhdysvalloissa, kun ihmiset puhuu rule of law tarkoittaa Yhdysvaltain oikeusjärjestelmää, joka on kaikille maailmalle demokratian ja oikeudenmukaisuuden malli. Ja kun siellä on paljon näitä oikeusvaltion saarnaajia, jotka kulkevat joka paikassa. Ja tietenkin tämä ainakin Yhdysvalloissa ja yleensä tämmöisessä globaalissa keskustelussa nimenomaan tämä ihmisoikeudet ja oikeusvaltio puhe on nimenomaan tullut tämmöiseksi hegemoniseksi nimenomaan kylmän sodan loppumisen jälkeen. Ja voi sanoa, että Kiinasta on nyt tullut se idän suuri ihmisoikeuksien loukkaaja Neuvostoliiton jälkeen. Ei niin, etteikö siellä olisi ihmisoikeusloukkauksia. Mutta sikäli kun koittaa sitten analysoida tätä tilannetta, mikä siellä oikeasti on, niin Suomessa, kun puhutaan ihmisoikeuksista, se kuulostaa hyvältä ajatukselta tai oikeusvaltiosta. Mutta tietenkin, kun katsoo nykyistä valtapolitiikkaa ja esimerkiksi Yhdysvallat puhuu ihmisoikeuksista tai monet muutkin valtiot, niin siitä on tullut myöskin hyvin instrumentaalinen käsite, jolla sitten sanktioidaan tiettyjä maita. Tai George Bush menee Afganistaniin vapauttamaan Afganistanin naisia ja tällä tavalla. Että minä olen hyvin varovainen, kun Suomessa puhutaan näistä asioista, niin silloin minua ei pelota. Mutta kun jossakin muualla puhutaan näistä asioista, niin tulee vähän semmoinen olo, että minnekähän tämä keskustelu on menossa. Niin sikäli minä olen myöskin miettinyt, että onko oikeusvaltio liian yleinen käsite. Että loppujen lopuksi, mitä se oikein tarkoittaa, ja tarkoittaako se eri asioita eri ihmisille. Että onkohan se liian leveä ja ehkä moralisoiva käsite. Että totta kai Kiinassa on oikeita ongelmia, jotka vaatii oikeita ratkaisuja. Mutta olisiko se hyödyllisempää koittaa jotenkin konkretisoida, löytää joku tietty ongelma, kuten esimerkiksi työläisten järjestäytyminen tai tämmöinen. Ja aloittaa niin kuin tältä vähän alemmalta tasolta, kun siltä, että koittaa määritellä, mikä on oikeusvaltio tai ei. Niin tämä olisi tämä niin kuin minun yleisasteriski, jonka kiinnittäisin tähän käsitteeseen, kun me jatketaan tämä keskustelu. Kiitos. Tästä on hyvä jatkaa. Ja varmasti näin on, että hyvin eri tavalla ymmärretään asioita. Ja varmasti on myös niin, kuten tuossa alussakin totesin, että helposti yhden asian tai yhden ilmiön kautta niin ymmärretään todennäköisesti kokonaisuus väärin, koska Kiina tietysti tänne näyttäytyy isona yhtenäisenä möykkynä, mutta kun sinne menee ja on sen miljardin vähän keskellä, niin ymmärtää, että se on aika monipuolinen, moninainen yhteisö, jossa pyritään hyvin moneen suuntaan ja tehdään hyvin monenlaista, josta on yleensä aika vaikea yleistää. Mutta toki täällä yliopistossa on ja me ollaan ja
yritetään hahmottaa kokonaiskuvaa, niin me nyt rohkeasti lähdetään kuitenkin yleistämään tässä paneelissa. Ja tässä nyt tuli parissakin esityksessä esille tämä oikeudellisen ajattelun ikään kuin hyvin vanhat perinteet jo konfutselaisuudessa ja vanhassa keisarikunnassa, niin voisitko sä Teemu, kun sä oot nyt Kiinan oikeutta niin tutkinut, niin sanoit, ootko sä samaa mieltä, että nähdäänkö me tällainen pitkä oikeudellinen perinne ja muutamalla sanalla, onko se samantyyppinen oikeudellinen perinne kuin mikä eurooppalaisessa, joka taas periytyy Rooman oikeudesta ja kreikkalais-roomalaisesta perinteestä, vai miten nämä eroaa toisistaan? Sekä eroa ja että ei on lyhyt vastaus. Ne on, sikäli voisi sanoa, että esimerkiksi hallinto-oikeus Kiinassa on perinteisesti hyvin pitkälle kehittynyt. Nämä kaikki koodit ja muut oli nimenomaan keisari. Kiinassahan oli hyvin kehittynyt, sentralisoitunut byrokraattinen valtio kauan ennen kuin Euroopassa. Ja siellä ei ollut mitään tämmöistä pysyvää aatelistoa tai muuta, vaan oli meritillä valittiin virkamiehet, ja sillä tavalla se oli sillä tavalla demokraattinen systeemi jo pitkän aikaa sitten, niin siellä oli hyvin pitkälle kehittynyt, voitaisiin sanoa, prosessioikeus. Esimerkiksi jos oli kuoleman rangaistus, niin vaikka se kuinka kaukaisemmassa provinssissa tapahtui, niin periaatteessa ihmistä ei voinut telottaa ennen kuin keisari oli lopullisesti sen hyväksynyt, ja monta kertaa niitä vuosi toisensa jälkeen, niin kuin Amerikassa on näitä death penalty, voi Supreme Court anoa uudestaan. Ja se periaatteessa oliko se 3 vai 4 kertaa, jos oli mennyt tämän prosessin läpi ja ei ollut vielä saanut vastausta, niin sitten sai periaatteessa armahduksia tällä tavalla. Eli sikäli siellä on hyvin pitkälle kehittynyt perinne, mutta tietenkään tämä perinne ei ole sillä tavalla yksilön oikeuksiin perustuva, vaan se perustuu nimenomaan siihen, että ihmisillä on velvollisuuksia, ihan niin kuin vanhemmilla on velvollisuuksia lapsia kohtaan ja päinvastoin. Ja tietenkin hallinnolla ja valtiolla on velvollisuus ottaa myöskin huolta ihmisistä ja päinvastoin. Tietenkin se olipa kysymys vanhemmista tai valtiosta. Kysymys on, että mitä tapahtuu, kun vanhemmat tai valtiot käyttäytyvät huonosti. Mutta kyllä siellä on kuitenkin, vaikka tietenkin lännessä on myöskin tämmöinen itämaisen despotismin historia, että keisari Kiinassa oli kaikki voipainen, niin eihän yksi ihminen voi olla niin kaikki voipainen, vaan häntä nimenomaan myöskin hallitsi byrokratia yhtä paljon kuin muitakin ihmisiä. Että sikäli siellä oli monella tapaa hyvin pitkälle kehittynyt, niin kuin sanoisin, hallinto-oikeus, mutta jos on sitten, katsotaan nykyään nimenomaan oikeuksista lähtien, eikä vain velvollisuuksista, niin siellä todellakin on paljon enemmän kehittämisen varaa. Joo, kiitos. Ehkä ei tähän historiaan muuta kuin sen verran, että itse olen törmännyt tällaiseen termiin kuin harmonia, eli tämäkin ehkä tällaisen kiinalaisen ajattelumalliin hyvin sopii, että tiettyä harmonian tavoittelua on työelämän suhteissa. Ja jotta muuten on työelämän suhteet, niin siellähän tarvitaan se työnantajapuoli. Ja nyt kun ajatellaan, että Kiinassa on tämä valtava määrä työntekijöitä ja heidän työehtojen parantaminen on tietenkin myös sen ammattiyhdistysliikkeen tavoitteena, niin kysymys kuuluu, että miten työnantajapuoli sitten on järjestäytynyt Suomessa. Jos verrataan Suomeen, niin meillähän tietenkin on myös korkea järjestäytymisaste siellä työnantajapuolella. No nyt jos ajattelette Kiinaa, niin siellä on myös valtavasti monikansallisia yrityksiä. Ja monissa maissa monikansalliset yritykset eivät juuri edes halua välttämättä kuulua kansalliseen työnantajajärjestöön. Mutta tavallaan, jotta tarvitaan ne kehittyneet työelämän suhteet, niin pitäisi olla todellakin myös se vastapuoli olemassa ja mielellään hyvin edustava ja järjestäytynyt, jotta sitten niin kuin itse työehtosopimusneuvottelut, eli kollektiiviset neuvottelut työehdoista, voivat ottaa tulta. Eli tällainen lisäys. Ja itse asiassa näihin oikeuksiin sitten, niin haluaisin nostaa myös tämän keskusteluun todellakin, kun tuli jo esille tosiaan Kiinan valtava koko, eri provinssit, maakunnat, kaupungistumisen aste. Nythän juuri meillä on lukuja, että Kiinassa on tällä hetkellä, ymmärtääkseni,
tosiaan niin sitä kaupungeissa asuva väestö on ylittänyt nyt maaseudulla asuvan väestön. Ja työpaikat ovat siellä kaupungeissa. Me kaikki ollaan luettu näistä siirtotyöläisten tilanteista, jopa mitä se vaikuttaa lapsiin, jotka jää sinne maaseudulle. Niin nyt nämä siirtotyöläisten oikeudet tulee myös kyseeseen. Eli tämän ACFTUn tietojen mukaan niin monesti siirtotyöläiset saavat palkkaa ehkä puolet siitä, mitä heille kuuluisi. Hehän on tietenkin tulleet täyttämään sitä työvoiman tarvetta, mikä on kaupungistuvassa ja maassa, ja kun jos miljoona kaupunkia on yli 100 kappaletta Kiinassa, niin ja siis koko tämä kaupungistuminen ja työvoimalle on paljon kysyntää, mutta siihen juuri kuuluukin sitten kysyä sitä, että mikä on niiden työntekijöiden työehdot, ja monethan sitten asuvat jossain tällaisilla asuntoloissa, ja tosiaan työehdot voivat olla kaukana siitä, mitä periaatteessa heille pitäisi kuulua. Työaika voi olla hyvin kaukana siitä, mitä kuuluu. Eli ongelmat on moninaisia myös työoikeuden näkökulmasta. Varmasti. Ja tässä nyt on heitetty oikeudet ja velvollisuudet ja harmonia. Niin mitä käsitteitä sinä, Pekka, haluat? No jos mä ensin heitän semmoisen keventävän jutun tästä mittakaavasta. Kun mä olin ensi kertaa Hangzhoussa, se on semmoinen puutarhakaupunki, sanovat sitä pikkukaupunkiksi, niin pormestari kysyi, että paljonko teillä on asukkaita? Mä olet 5 miljoonaa. Mulla on kans 5 miljoonaa, sanoi, että se on koko Suomen asukasluku. No ei se mitään, pääasia, että on 5 miljoonaa. Semmoinen minusta mielenkiintoinen kommentti tämä Emu Ruskolan tämä oikeusvaltio. Jos mä otan siitä semmoisen niin vakavankin kimmokkeen. On totta, että oikeusvaltiosta on varmaan, joku sanoi, että siitä on satoja määritelmiä niin paljon kuin on oikeastaan kansallisia näkökulmia, että mikä on kunkin maan oikeusvaltio. Meillä on maita, joissa ei ole perustuslakia, on Britannia, meillä on hyvin hierarkkisia maita ja sitten meillä on diktatuureja ja on neuvostovallasta vapautuvia maita, Keski-Aasia on 5 tämmöistä ja niin edelleen. Suomi on tämmöinen lintukoto, perinteinen, niin kuin sanotaan, lainalaisuuden ja ihmisten oikeuksien maa. Että itse asiassa on hirveän vaikea sanoa, että mikä on niin kuin maailmanlaajuisesti se oikeusvaltion käsite. Mä olen samaa mieltä, että ei pidä niin kuin sillä ratkaista mitään. Mä olen yrittänyt tätä ratkaista, kun on nyt ollut siellä Kiinassa ja muissakin maissa, että mikä voisi olla semmoinen käytännöllinen malli, jolla voisi konkretisoida paitsi oikeusvaltion käsitettä myöskin ongelmia, niin keksin nyt tämän. Tämä voi tuntua liian yksinkertaiselta, että se on niin kuin nelinurkkainen talo, joka rakennetaan vahvalle arvoperustalle. Siinä on 4 nurkkaa, siinä on lainalaisuuden nurkka, luotetaan pelisääntöihin, siinä on vallanjaon nurkka, lähinnä siis tasapaino eri valtioelinten välillä. Ja 3. nurkka on oikeudet, velvollisuudet, ihmisoikeuksien kunnioittaminen. Ennen kaikkea siis taloa pitää tarkastella ihmisten näkökulmasta, että onko hyvä talo asua. Ja se ratkee aika pitkälle, että onko hyvä talo asua siitä, että miten se toimii. Eli onko siinä transparenssia, läpinäkyvyyttä, julkisuutta, pääseekö ulos sisään. On paljon maita, joista ei pääse ulos ja sitten taas ei pääse sisään. Ja siellä pitää olla hissitkin, ei tämä ole koneyhtiön mainos, mutta kone rakentaa Kiinassa hissejä. Pitää olla mahdollisuus yhteiskunnassa päästä niin kuin eteenpäin opintojen tai muun yrittämisen kautta. Että tämmöinen malli on helpottanut hirveästi keskustelua, että puhutaan niin kuin konkreettisesti. Ja sitten kysytään, että no miten se, onko korkeita vai matalia. Sitä korkeampi talo on mahdollista, mitä enemmän yhteiskunnassa on luottamusta, ja silloin tämä sosiaalisen pääoman tukirakenteet, jotka pitää niin kuin näitä nurkkia yhdessä. Että siinä mielessä niin kyllä meidän täytyy pystyä hajottamaan se oikeusvaltion käsite semmoisiin niin kuin selviin, konkreettisiin asioihin, ettei puhuta, että rule of law, rule of law. Kun internettiin painatte sana rule of law, tulee 3,5 miljoonaa vastausta ensimmäisen sekunnin aikana. Niitä tulee pilvin pimeen, ei se vie, siis jos käsite on käsite eteenpäin. Että kyllä se täytyy päästä niin kuin näissä eteenpäin. Mä otan vielä, että saadaan keskusteluaikaan tuohon, Mikko otti esille sen niin kuin hallitsijan tahto toteutuu. Tulee mieleen noin saksalainen sananlasku, että missä valta on oikeassa, oikeus ei ole valtaa. Toisin sanoen, jos tarkastellaan vain asioita niin kuin vallanpitäjän kannalta, että saadaan homma sujumaan vallanpitäjän näkökulmasta, niin eihän se ole todellista
oikeutta. Näitä pitäisi katsoa juuri vallankäytön kohteiden ihmisten kannalta. Ja siinä mielessä Kiinassakin vuonna 1989 oli merkittävä uudistus, kun ensimmäistä kertaa avattiin muutoksenhaku hallintoviranomaisten päätöksistä. Sekin on jotain semmoista, se on aika pieni ehkä semmoinen symboli, mutta toisin ruvetaan hallinto-oikeuttakin katsomaan, ei pelkästään viranomaisten kannalta, vaan ihmisten kannalta, että saa kyseenalaistaa vallankäyttöä. Ja näin semmoisena niin kuin rikkana rokassa tässä väliin. Mikko. Joo, mä ehkä jos mä voisin jatkaa tästä oikeastaan vähän kommentoisin sitä, mitä Teemu sanoi, että verrattuna vaikka tilanteeseen 20 vuotta sitten, siinä vaiheessa kun kylmä sota päättyi, niin ihmisoikeuksilla tai kun keskustelulla ihmisoikeuksista, sillähän ei ole enää samalla lailla hyvää kaikua. Monessa mielessä se on niin kuin hyvin, hyvin problemaattinen, tai saattaa olla problemaattinen keskustelu, johtuen osittain siitä, että kylmän sodan aikana ihmisoikeuksia käytettiin politiikan välineenä. Ja meillähän on nyt oikeastaan Euroopassakin vähän semmoinen tilanne, että Euroopan unionissa on ollut vähän tapana ajatella, että ihmisoikeus, perusoikeudet on, niin kuin, ne on meillä hyvässä kunnossa ja ne ongelmat on ehkä muualla. Ja nyt me ollaan pikkasen herätty siihen, että ehkä ihan täysin vielä, mutta vähitellen herätään siihen, että esimerkiksi taloudelliset, sivistykselliset ja sosiaaliset oikeudet niin ne on niin kuin murenemassa sen myötä, kun talouden kantokyky ja talouskasvu ja tämän tyyppiset seikat, joilla niitä on rahoitettu, niin hiipuu. Ja se on ihan selvästi havaittavissa tämmöinen hämmennys tällä hetkellä niin kuin Euroopassa. Ja myöskin sitten, kun on joskus käyty tätä keskustelua ihmisoikeuksista, niin kiinalaisilla on ollut vähän ehkä tapana tuoda asia sillä tavalla esille, että se on vähän just tämmöinen länsimainen käsitys ja sillä pyritään heitä hallitsemaan ja ymmärtää hyvin heidän historiansa näkökulmasta tämmöisen herkkyyden, ja se on täysin niin kuin ymmärrettävissä. Mutta se ei mun mielestä kuitenkaan poista sitä, etteikö niin kuin se itse idea voisi olla hyvä. Et jos kysytään vaikka kiinalaiselta talonpojalta, että mitä mieltä sinä olet, että onko sinusta hyvä, että vallankäyttö on rajoitettu ja puolueen paikallisjohtaja ei voi tehdä mitä tahansa ja niin poispäin, niin hän varmasti sanoi, että joo, että kyllä mun mielestä sitä pitää rajoittaa, että kyllä mullakin on oikeus elää rauhassa ja niin, että viranomaiset eivät voi tehdä mitä tahansa, mitä haluavat. Ja jos sitten hänelle sanoo, että niin, että se on länsimainen keksintö, se on ihmisoikeus, niin sitten hän voi ehkä olla vähän hämmentynyt. Okei, mennäänkö me vähän konkreettisempaan, sitten kohta mä annan puheenvuoron myös yleisölle. Teillä on varmaan paljon kysyttävää, mutta mä ottaisin ensin ihan omasta kokemuksesta yhden esimerkin. Kun kävin 10 vuotta sitten Shanghaissa, niin tapasin siellä joitakin professoreita ja myös alempia viranomaisia, jotka olivat silmin nähden niin kuin innostuneita siitä, että ne rakentaa nyt oikeusvaltiota. Että se oli tavallaan myönteinen asia kuitenkin, ne puhui siitä ja käytti vielä sanaa rule of law'takin. Ja selvästi heille se oli paljon kysymys tuomioista, istuinlaitoksen rakentamisesta ja modernisoimisesta. Ja se nyt on varmaan yksi kulma tässä Pekan talossa tai osa yhtä kulmaa, että miten oikeuslaitos toimii. Mut vietiin sitten shanghailaiseen tuomioistuimeen, se oli valitustuomioistuin hovioikeuden tapainen, jossa sitten oli 3 nuorta syytettyä, jotka oli keksineet väärentää rahaa ja jääneet siitä kiinni. Et selvästi niin kuin, ei mikään poliittinen rikos tai vastaava, ihan ordinaarinen rikos. Ja koko niin kuin ympäristö oli moitteeton, tuomarit hyvin pukeutuneita, hyvin käyttäytyneitä, ne istu oikeissa paikoissa, oli tuomioistuimen näköinen paikka ja vielä teknisesti hyvin moitteeton, siellä kaikki pantiin, kirjoitettiin suoraan tietokoneeseen, mitä tapahtui. Ja sitten nämä syytetyt tuotiin sinne ja heiltä kysyttiin vuoron perään, niin kuin oikeasti oikeassa oikeudenkäynnissä pitää tehdä, mutta siellä ne joutuivat kuitenkin seisomaan asennossa, nämä 3 nuorta kaveria pelkäs hirveästi, sen näki niistä, me istuttiin niiden takana.
siellä rivissä seiso asennossa ja pitää kädet sivussa. Ja sitten kun hermostuksissa joskus käsi meni selän taakse, silloin rupesi näpeltää käsiä, niin heti tuli poliisi takaa ja löi pampulla sitä kättä. Sitten mulla jäi mieleen, että kuinka paljon tämä oikeusvaltio on ikään kuin kulissia ja kuinka paljon sitten on kuitenkin se poliisi, joka pampulla sitä kättä lyö ja siellä takana. Ja mihin oikeasti pyritään? Onko teillä tähän konkreettiseen esimerkkiin niin kommentteja? Pekka. Kyllä mä oon nähnyt ihan samalla tavalla, miten syytetyt on aika alistetussa asemassa. Ja seisoo. Rikosprosessilain uudistus 90-luvulla toi kuitenkin jo edes sen, että voi olla puolustava asianajaja. Ja kyllä tätä koko ajan tätä työtä on tehty, jotta se lähestyisi niin kuin niitä kriteerejä, mitä meillä on täällä. Että kyllä kai se aika paljon, kun siellä satunnainen matkaaja käy ja näkee sen siistin tilan ja ATK-laitteet ja syytettyjä on noin siististi pantu seisomaan ja kädet sivuilla, niin tulee mieleen, että se on kulissi. Mutta kyllä se uudistustyö, mikä on tapahtunut, tämä on minun semmoinen kyllä ollut oma havainto, niin kyllä tämän viimeisen, me on nyt ollut 18 vuotta siellä, niin kyllä sen aikana on tapahtunut yhtä sun toista. Keventävä juttu tähän väliin. Silloin kun täällä kävi Jiang Zemin, Kiinan presidentti kävi Suomessa ja oli sitten päivälliset ja sitten hän, siinä oli porukkaa paljon, hän tuli luokseni ja kysyi, että ovatko suomalaiset tuomarit yhtä vanhoillisia kuin kiinalaiset tuomarit? Mä mietin, että mitä ihmettä tuohon voisi vastata, kun oli kamerat räpsy ja oli paljon vaikea ympärillä. Mä, että Suomessa on semmoinen sanalasku, että insinööri se löytää jokaiseen ongelmaan ratkaisun ja juristi löytää jokaisesta ratkaisusta ongelman. Hänellä vähän aikaa väri vaihtui kasvoilla ja sitten hän purskahti naurua, että tämä on hyvä juttu. Meidän politbyroon jäsenet on kaikki insinöörejä. Kyllä tässä on, jos käännetään tähän vakavammalle puolelle, niin on semmoinen hyvin nopeasti kehitettävän jättiläisvaltion, jolla on suuret suunnitelmat. Se idea, että oikeus on tärkeä, mutta se tulee sitten taloudellisen kehityksen perässä. Mutta minun mielestäni siellä on kuitenkin paljon sellaisia tuomareita, joista näkee, että heillä on vahva vakaumus ja jossain vaiheessa se toteutuu oikeudenmukaisuuden pohjalta, niin kuin pitäisi aina oikeuden toteutua. Muita kommentteja ei ole, että sitten voidaan siirtyä yleisön puoleen. Olisiko teillä kysyä? Saanko kansa kysyä? Kansa saa kysyä. Meillä kädet sivuilla. Kiitos paljon. Tämä on erittäin mielenkiintoinen alku tälle keskustelulle. Kiitoksia. Kuuluu kyllä. Kiitos paljon tästä alkukeskustelusta. Mä haluaisin pari kommenttia. Kollega Katja Lehdolle mä voisin muistuttaa, että kun sanoit, että Kiina on hyväksynyt 4 perussopimusta ILOssa ja EU-maat on hyväksynyt kaikki, on paljon maita, jotka ei ole ollenkaan EU-tasolla. Etelä-Amerikka, USA ja näin poispäin, että Kiina ei ole ollenkaan niin kuin yksinäinen maa, joka on jättänyt hyväksymättä näitä joitakin sopimuksia. Se on hyvin yleistä siellä. No, tämä on tämmöinen niin kuin lukijan huomautus, mutta mun varsinainen kysymys, että olette vienyt vähän niin kuin jalat suusta, mutta koska mä oon miettinyt aina silloin tällöin, että mikä on oikeusvaltio. Minusta ei ole yhteismitallisuutta niin kuin globaalille käsitteelle oikeusvaltio. Voi olla joitakin tämmöisiä peruspilareita, niin kuin nyt Pekkakin rakensi taloa, niin niistä varmasti syntyy. Mutta mietin sitä vähän niin kuin kontroversiaalisesti, että Kiinassa asuu yhtä paljon enemmän ihmisiä kuin EU-maissa ja USA yhteensä. EU-maat, Eurooppa on kreikkalais-roomalais-kristillisyyden pohjalta luodut tätä oikeusvaltiokäsitettä. Sieltähän meidän niin kuin nämä ideat tulee. Ja nyt me viemme näitä ideoita, milloin tykin kanssa tai milloin vähän niin kuin fiksummin, tuonne porukkaa, joka on paljon vanhempi kulttuuriltaan, niin kuin tässä tuli esille, jolla on omat
oikeuskäsitteet. Ja tuli tämmöinenkin hassu juttu mieleen, että ajatellakaa, jos Kiina ja Intia olisi tuonut tätä rule of lawta Eurooppaan. Joo, siis se on aika iso lössi kuitenkin ja silloin huomattavasti vanhemmat kulttuuriperinteet kuin täällä Euroopassa. No tämä on vähän leikkisä juttu, mä myönnän sen, mutta että tämä tällainen, minusta on ihan oikein viedä ja tuoda näitä ihmisoikeuskysymyksiä, mutta ne on hyvin niin kuin kriteerioltaan joustavia pakko olla, koska ihmisten käsitys, mikä on ihmisoikeus. Nyt tässä puhuttiin, että ei ne ihmisoikeudet oikein taida toteutua joka paikassa, kun talous hirttää kiinni. Silloin ei ehkä olla ihan niin kuin oikeassa ydin ihmisoikeuksissa. Ollaan ehkä jossakin subjektiivisoikeuksissa, jotka mä ottaisin kyllä erikseen ja erottaisin ne niin sanotussa siis perusihmisoikeuksista. No, tämä oli tällainen vähän niin kuin kansalaisnäkemys tässä. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, mehän sivuttiin tätä problematiikkaa joo, mutta haluatteko te sanoa, jos teiltä kysyttäisiin, että jos Kiina rakentaa nyt oikeusvaltiota, niin mikä olisi teidän mielessä tärkein piirre tässä oikeusvaltiossa, joka saisi teitä iloiseksi, että juuri tätä lähdetään toteuttamaan? Minä nyt vastaan, tämän ei ole suora vastaus, mutta just sen takia, kun ei ole yhtä yhtenäistä oikeusvaltion määrätettä, niin minä haluaisin mennä kysymään tältä kiinalaiselta talonpojalta, mitä sinä haluat? Että kenen oikeusvaltio tässä tehdään? Että sikäli, että se voisi olla dialogi. Ja ehkä sielläkin on joitakin ideoita, ainakin jos Amerikasta katsotaan, että esimerkiksi tietyt sosiaaliset tai taloudelliset oikeudet voisi olla yhtä tärkeitä kuin joku Miranda-oikeus, kun tulee pidätetyksi tai muuta. Että sikäli se voisi olla dialoginen juttu, jossa molemmilla puolilla voisi olla jotakin opittavaa toisiltaan. No, siis tämä ihmisoikeus, siis puhutaan ihmisoikeuksista, niin se keskusteluhan on vanha keskustelu. Että sitähän on länsimaissakin käyty jo paljon aikaisemmin ennen kuin mitään sopimuksia, joihin niitä nyt on sitten kirjattu, niin on saatu aikaiseksi. Ja kun mä puhun äsken nimestä tästä eurooppalaisesta tilanteesta, niin viittasin nimenomaan näihin taloudellisiin, sosiaalisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin, joissa usein sanotaan näin, että niitä on helpompi toteuttaa, jos on rahaa. Mutta tietysti kysymys on siitä, että miten sitä rahaa käytetään, että vaikka olisi kuinka paljon rahaa, niin voi olla, että siltä huolimatta niitä ei toteuteta, ja vaikka olisi kuinka vähän rahaa, niin sitten se ei ole este niiden toteuttamiselle. Mun kommenttini oli oikeastaan niin kuin faktuaalinen, eikä niin kuin periaatteellinen, siis kyllä niin kuin, voisiko sanoa, että köyhyys ei ole ihmisoikeuksien este. Mutta niin kuin se, että mitä ne ovat ne ihmisoikeudet, niin YK:n piirissähän on tietysti ihmisoikeuksien julistus silloin sotien jälkeen, ja sitten on kaksi merkittävää sopimusta, ja joissa on näitä ikään kuin kirjattu, ja ikään kuin ollaan oltu yhteisesti sitä mieltä, että ne ovat sellaisia oikeuksia, jotka pitäisi pystyä toteuttamaan, ja sitä kautta niin kuin ikään kuin on syntynyt tietynlainen pohja sille, mitä voidaan esimerkiksi odottaa vaikka nyt sitten Kiinalta. Silloin kun näitä Mikon mainitsemia YK-sopimuksia muotoiltiin, alun perin oli tarkoitus, että ne menisivät samaan asiakirjaan, että nähtäisiin nämä vapausoikeudet, poliittiset oikeudet niin kuin suhteessa myöskin taloudellisiin, kulttuurisiin ja sivistyksellisiin oikeuksiin. Että ei olisi tämmöistä kahtiajakoa, mutta eräiden valtioiden estäessä, kun katsottiin, että siihen liittyy juuri tämä poliittinen vääntö, että tällä pakotetaan talouskehitykseen ihmisoikeuksien kautta. Niistä tuli kaksi asiakirjaa, niiden ratifiointiaste on suunnilleen sama tällä hetkellä, ja ihmiset tutkimukset kyllä osoittaa, niin kuin Mikokin äsken sanoi, että köyhyys ei ole ihmisoikeuksien toteuttamisen este. Päinvastoin melkein silloin, kun ihmisoikeudet toteutuu, niin myöskin talous saa niin kuin kestävämmän pohjan, ja niin edelleen. On aika mielenkiintoista, että kun Yhdysvallat ajaa ihmisoikeuksia juuri niin kuin oikeastaan näkyvimmin keskusteluissa, niin Yhdysvalloissa maantieteellinen seura oli se ensimmäinen, joka rupesi puhumaan suhteellisista ihmisoikeuksista. Sitten tuli tämä
Wienin konferenssi, jossa sanotaan, että ne on universaaleja, jakamattomia. Ja jos kysytään tuolla maailmalla, multakin on monta kertaa kysytty, että voiko niistä niin kuin luistaa, on ne samat kaikkialla. Mä oon keksinyt semmoisen diplomaattisen vastauksen, että ne on samat kaikkialla. Ne on universaalia, jakamattomia, niistä ei saa tinkiä, mutta toisilla valtioilla on enemmän matkaa niiden toteuttamiseen. Että eihän ne ole niin kuin seinä, joka on saatu, vaan niihin pitää pyrkiä. Että se on enemmän sen prosessin. Oikeusvaltiokin on, ei se mikään semmoinen lopputuote ole ja sanota, että no niin, saatiin tämä, että mitä seuraavaksi tehdään, vaan se on prosessi. Se on koko ajan eri sukupolvien ja ihmisten elämän kehittämisen prosessi. Siinä oikeudelliset apuvälineet, miten kehitetään parempaa taloa asua, jos palattaisiin siihen taloon. Joo, kiitos. Haluaisin viedä tätä keskustelua myös siihen suuntaan, että kun puhutaan Kiinan talouskasvusta, niin me puhutaan siis ensi vuonnakin jotain arvioita on, että Kiina tulee kasvamaan noin 7-8%, siis talous. Euroalueella kasvu ehkä maks 1%, kun arvion mukaan. Ja nyt kun me ajatellaan todellakin Kiinan valtavaa tätä kasvua, toisaalta kehitystä, niin siinä yhteydessä juuri myös tuloerot kasvavat, myös maan sisäiset erot kasvavat. Et siis kyse on myös tästä eriarvoisuudesta tässä tilanteessa, ja se on myös kiinnostava. Varmasti tutkimuksenkin kohde voisi olla. Sitten haluan nostaa myös esille, paitsi itse nostin nämä työelämän oikeudet, niin totta kai niitä jokaista ihmistä Kiinassa koskee myös se ilmasto, missä he ovat. Saasteet, nopea tehollistuminen, kasvava teollisuus, hyvä kasvu on edelleen noin, no, mutta todellakin myös se ilma, mitä hengitetään, ja ne voidaan nähdä, kun jos siellä matkustetaan, että nämä on isoja asioita, eikä tee asioita yhtään helpoiksi. Ja sitten vielä tuosta tosiaan, niin tietysti tosiaan työelämän oikeuksista, tosiaan lainsäädäntöähän siellä on korjattu juuri ILOn avustuksella, mutta kyse on nyt siitä, että tosiaan miten se sitten lakien täytäntöönpano tapahtuu. Että meillä on niin paljon yksinkertaisempaa, meillä säädetään lait, täytäntöönpannaan ne, mutta Kiina monine provinsseineen ja alueineen, niin sanotaan esimerkiksi tämmöinen asia, että kun lainsäädännössä säädettiin, että jokaisella pitää olla oikeus kirjalliseen työsopimukseen, niin se ei vaan ole niin helppoa sitten sen, että se myös niin kävi. Ja tosiaan provinssitasolla on siis oikeus tehdä omaakin työ- ja sosiaalilainsäädäntöä. Toisaalta siellä voidaan olla jopa edistyksellisempiä, ja esimerkiksi kollektiiviseen neuvotteluoikeuteen niin on jossain provinssissa päästy tavallaan pidemmälle, että mutta siinä taas jälleen kerran peräänkuulutan sitä, että pitää olla ensin se toinenkin puoli, että tavallaan työnantajapuolenkin järjestäytyminen on sitten kolikon toinen puoli. Kiitos. Aika mahtava ajatus, 767 miljoonaa kirjallista työsopimusta. Tässä on oikein paperiteollisuudellekin jo uusia tavoitteita. Me nähtiin tästä keskustelusta, että tosiaankin tämä oikeusvaltio ja ihmisoikeudet, niin se on aika epämääräinen möykky yleisesti keskusteltavaksi. Mä pyytäisin teitä nyt pohtimaan sitä, joku teistä ehdotti sitä toista teetä, eli tavoitetta, kun kuitenkin Kiinassa selvästi niin kuin ilmoitetaan, ja kuten Pekka tuossa alussa totesi, niin on jopa otettu valtiosääntöönkin niin kuin tavoite rakentaa oikeusvaltiota, niin miten te koette, että mikä on se tavoite, mihin pyritään? Mikä tyyppinen oikeusvaltio Kiinan johto haluaisi Kiinan olevan? Mutta kun te tätä mietitte, mä katson vielä, että mitä kansa haluaa. Ja kun tämä menee verkkoon, niin on. Joo, mä olisin kysynyt tästä ryhmäkanteesta. Kun Kiinassa aika usein tapahtuu näin, että rakennetaan uusia kaupunkeja, niin siellä jyrätään vanha asujaimisto maan tasalle ja lähdetään ihmiset odottamaan, että ne pääsisivät johonkin asumaan. Ja totta kai siellä on syntynyt kovia protesteja, mutta
Miten tämmöinen ryhmäkanne etenee Kiinassa ja onko sillä mitään painoarvoa? Tietääkö kukaan? Minä en ainakaan, mutta onko teillä tietoa? Ei. No, niin, joo. Ryhmäkanne varmasti pelottaa kaikkia, että siihen ei kukaan tuomari halua ottaa vastaan tai keksi jonkun syyn, mitä sitä ei, minkä vuoksi sitä ei tarvitse ottaa vastaan. Et siellä paljon esimerkiksi, kun on näitä, nehän sanoo näitä, mitä englanniksi, nail house, kun esimerkiksi sitten developers, urakoitsijat reklamoi näitä isoja alueita, sinne sitten joku ihminen jää, pitää puolia, niin siihen kaivetaan semmoinen iso kuoppa ympärille. Siellä on yksi talo keikkuu semmoisen pilarin päässä. Ja se yleensä viimeisen, joka ei suostu lähtemään, niin sitten tämä yksi ihminen voi saada jonkinlaista julkisuutta. Mutta jos nämä yhtenäiset järjestäytyisivät ja koittaisi estää tätä prosessia, niin se olisi todella pelottavaa. Että sillä ei ole tällä hetkellä kovin lupaava tulevaisuus. Mä kyllä uskon kanssa noin valistuneena veikkauksena, että Kiinan oikeus ei juuri tunne ryhmäkannetta niin kuin oikeuskeinona, mutta tämä on valistunut veikkaus. Mikä on paradoksi? Tai kyllä se on olemassa, mutta se on kukaan tuomio ei välttämättä halua ottaa vastaan. Mulla ei ollut ryhmäkanteeseen, vaan siihen sitten oli kysymys tuolla taustalla. Joo, kiitoksia. Lauri Tammi, opiskelen Helsingissä. Olen ollut Kiinassa 2 vuotta ja just tullut Suomeen takaisin. Ja todella mielenkiinnolla seuraan tätä keskustelua. Ja haluaisin ensiksi sanoa, että ehkä tämä tapahtuma on todiste suomalaisesta oikeusvaltiosta ja mahdollisuus, että me kaikki Matti Meikäläiset voidaan tulla tänne kuuntelemaan näin kovan luokan tekijöiden ajatuksia Kiinasta. Mun mielestä se on aivan upeata. Ja itse olen gradussa tutkinut kiinalaista keskustelua, miten Yhdysvalloissa keskustellaan Kiinasta. Ja myös tämä on hyvin keskeinen tämä rule of law, niin harvoin kuulee näin korkeatasosta ja näin objektiivista. Ja mitä sanoisin, että ei ole, tunteet ei kuohu yli. Niin mun mielestä se on erittäin hienoa, että itse opiskelijana niin hyvin suurella innolla seuraan tätä keskustelua. Joitakin pointteja, jos saa tuoda, niin mun mielestä oman kokemuksen kannalta, mutta esimerkiksi pidätettiin Kiinassa kerran ja jouduin salaisen poliisin kuulusteluun siellä 1,5 tunniksi ja tällaisia asioita on tapahtunut viimeisen 2 vuoden varrella, mutta yritän lyhyesti, varmaan on muitakin ihmisiä, jotka haluaa jakaa mielipiteensä tai sanoa asioita. Mutta mun mielestä kanssa tässä on rule of law, mun mielestä se on diskurssi, siis, että se on puhetapa, että siitä puhutaan ja sitä on vaikea määritellä. Ja sitä sitä voidaan käyttää esimerkiksi niin kuin mun käsitys Yhdysvaltain käsityksestä kansainvälisestä oikeudesta, niin välillä kansainvälinen oikeus tehdään yhteistyötä, mutta välillä sitä voidaan kiertää tarvittaessa. Niin mun mielestä se voi palvella jotakin etua, että se ei ole tarkasti määritelty. Niin se mun mielestä oli mielenkiintoista, että tuli tämä asia näin paljon esiin. Sitten mun mielestä sukupolven välinen kuilu on yksi iso asia, paitsi Kiinassa, miten tähän suhtaudutaan, niin myös Suomessa. Et Suomessa tuntuu, että mun opiskelijakaverit suhtautuu hyvin eri tavalla tähän, hyvin tasavertaisesti katsoo Kiinaa. Kun näkisin, että taas vanhempi sukupolvi, niin katsoo ehkä jollakin lailla vielä niin kuin missionäärisesti tai vanhalla sellaisia imperialistisia sävyjä näkyy siinä, miten katsotaan Kiinaa. Ja mun mielestä siinä on iso ero, mitä Suomessa myös vanhempi sukupolvi. En välttämättä tarkoita, että kaikki, mutta mun mielestä tuossa on selkeä ero, miten opiskelukaverit katsoo hyvin tasavertaisesti Kiinaa, varsinkin jos on omia kokemuksia nähnyt sen, kuinka Kiina on muuttunut. Ja että se on, miten me voidaan Suomessa katsoa Kiinaa ylhäältä päin, että ei se ole mahdollista. Kiina on sen verran kuitenkin mahtava valtio kaikkina ongelmineen. Sitten mun mielestä kiinnostava se, että miten Kiina voi vaikuttaa Suomeen. Että voidaanko me vaikuttaa Kiinaan, mutta tämäkin me keskusteltiin, että vaikuttaako meidän oikeuskäsityksiin se, että miten Kiina nousee, jos se on maailmassa isompi peluri myöhemmin. Niin mun mielestä tämä oli kiinnostava, mitä niin opiskelijana tätä pohdin. Ja sitten tässä oma kokemus, asuin Shenzhenissä, missä kaikki meidän iPodit, iPadit valmistetaan. Ja siellä on tämä kuuluisa Foxconnin itsemurhatehdas, mistä puhutaan näin, että se kauheat työolot ja muuta. Niin mä itse juttelin näiden ihmisten, jotka työskentelee täällä tehtaassa. Ja monet heistä sanoo, että vaikka tästä kritisoidaan tätä, niin sanoo, että se on huomattavasti parempi tehdä työtä siellä kuin monissa muissa näissä, mistä ei puhuta. Että jostain syystä sekin on nostettu taas sitten länsimaisen keskusteluun, esimerkiksi tämä Foxconnin tehdas. Ja
se, että ihmisten mielipiteet Kiinassa niin vaihtelee tästä hyvin paljon. Että mun mielestä tämäkin on, että onko meillä oikeus länsimaissa nähdä, katsoa sitä ja sanoa, että miten siellä asiat oikeasti on. Niin mun mielestä tämä on kanssa sillä lailla mielenkiintoista. Näkisin, että me katsotaan Kiinaa hyvin pitkälti edelleen orientalistisesti. Että katsotaan, ei katsota sitä, mitä siellä Kiinassa oikeasti tapahtuu, vaan Kiina on iso möykky, niin kuin tässä mainittiin. Ja mun mielestä tämä on sellainen asia, mitä toivoo, että ihmiset huomioisi. Ja sanoisin lopuksi vielä sen, että Kiinassa myös pystyy rakentamaan opiskelijajärjestö. Me rakennettiin sellainen Shenzheniin opiskelijajärjestö. Ensimmäinen kansainvälistä opiskelijajärjestö. Se on mahdollista niin kauan, kun sillä ei ole kauheasti tekemistä politiikan kanssa. Eli mikäli se painottuu kaikkiin kulttuuriaktiviteetteihin, jossa yritetään kiinalaisia, länsimaisia ja muita tuoda yhteen, ja kieli ja musiikki ja tämmöistä, se onnistuu. Mutta jos sillä on politiikan kanssa tekemistä tai jotain, mikä kyseenalaistaa puolueen vallan tai tällaisia arkoja asioita kantaa, niin se vedetään heti alas se. Jos taas ei, se hyödyttää ihmisiä siellä, se saa myös tukea. Eli on myös tietyssä määrin, jos tietää, että mitä pystyy tekemään, vaikka nyt opiskelijanäkökulmasta, niin paljon asioita pystyy tekemään. Mutta sitten on helposti, voidaan pienellä mennä yli sen rajan, jolloin kaikki vaikeutuu tosi paljon. Ja mun mielestä tämä oli niinku mun oma kokemus siitä. Ja sanon vielä, että kaikkia ei pysty tekemään, vaan voi joutua tulemaan pidätetyksi. Mut pidätettiin siellä. Mä olin 30 minuuttia salaiset poliisin kuulustelussa yliopistolla ja kukaan ei tullut pamputtaa mua kuitenkaan tuota siitä. Se johtui tästä Pekingin verilöylyn mielenosoituksesta Hongkongissa. Ja ne pelkäsivät, että nämä mielenosoitukset, jos se leviää, niin se todennäköisesti leviäisi ensimmäisen Shenzhenin, joka on rajakaupunki Hongkongin jälkeen. Jolloin kaikki asiat poissuljettiin ja pelättiin, että jos se leviää, niin se levii Hongkongiin. Ja siellä oli joku sanonut vihjeä, että siellä oli ihmisiä menossa Hongkongiin katsoneet mielenosoituksia, niin poliisi ja moottoripyörät ajoi siellä. Mulla ei ollut minkäänlaista osaa eikä arpaa tässä näin, muuta kuin että oli menossa vaan katsoa, että oli kiinnostunut siitä. Mutta sitten he pahoitteli, että he kuulusteli ja näin päin pois. Mutta siis, että siellä ulkomaalainen saa aika vapaasti liikkua ja tehdä ja sanoa asioita, mutta on tiettyjä asioita, mitä ei yhtään pysty. Ja mun mielestä tämän halusin tuoda tämän henkilökohtaisen pointin tähän näin, suomalaisen kokemuksen. Mutta edelleen siis haluan kiittää, että hyvin mahtava keskustelu, jota on upea seurata. Vain Suomessa tämä on mahdollista. Hienoa aloittaa Suomessa Kiinan jälkeen. Kiitokset. Kiitos tästä. Sun pitäisi kyllä oikeastaan olla täällä paneelissa. Sulla on selvästi syvällisin kokemus Kiinasta meistä kaikista, mutta kiitos näistä kommenteista. Ja ne osoittaakin sen varsin hyvin, että miten ikään kuin vaikeasta asiasta on kysymys. On niin monta tasoa ja monenlaista tapaa suhtautua ja ei mitään sellaista yhtenäistä möykkyä todellakaan ole. Tämä herätti heti vastakaikua. Otetaanko tästä? Okei. Kiitos paljon hyvästä, mielenkiintoista puheenvuorostasi ja tosiaan sen takia Kiina on kiinnostava. Siinä on kaikkia mahdollisia puolia ja ei edes mielikuvitus varmaan riitäkään. Se mitä viittasit tuohon yhteen tehtaaseen ja nimeltä mainitsit, niin ainakin minulla on semmoinen käsitys, että tosiaan Kiinassa on monenlaisia tehtaita ja on monikansallisia, ulkomaalaisia, sitten on kiinalaisia tehtaita. Se, mihin se Kiinan AY-keskusjärjestö, ACFTU, tavoittelee toimintansa, on se, että jokaiselle työpaikalle saataisiin ammattiyhdistysliike toimimaan, että puututaan epäkohtiin, ylitöihin, työsuojeluepäkohtiin. Ja että jokaisella työpaikalla myös sitten solmittaisiin kollektiivisesti työehtosopimus. Eli että epäkohtia tuodaan esille ja niistä neuvotellaan. Se on kai se niin kuin normaali tie työelämässä. Mun mielestä oli tosi hyvä, miten niin kuin viittasit siihen, että tosiaan Kiinan merkitykseen ja kyllä globaalisti. Ja mä itse näen, että myös tämän Kiinan AY-keskusjärjestön, tämän ACFTUn, mielipiteet on kiinnostavia, koska heillä on myös käsityksiä esimerkiksi YK:n näistä vuosituhattavoitteista, köyhyyden poistamisesta, ihan kokemusta omasta maasta tietysti, valtavat muutokset, tosiaan ilmastoasiat,
ja myös miten vaikutetaan tähän G20-maaliittymään, että sielläkin myös puhuttaisiin työ- ja sosiaaliasioista. Aika tärkeä asia, mutta ei mitenkään itsestäänselvyys. Ja sitten tärkeä asia myös Kiinan vaikutus Afrikassa, kaikki investoinnit siellä, että myös näitä voidaan keskustella sitten tämän ammattiyhdistysliikkeen kanssa, ja ehkä he voi vaikuttaa asioihin toivottavasti. Jos mä jatkan tuosta, että millä tavalla kiinalaisten kanssa keskustellaan, niin kuin lopetit tuohon, niin minun kokemukseni on se, että täytyy puhua hyvin realistisesti, suoraan, ei ylhäältä alas eikä alhaalta ylös, siis niin kuin rehdisti ottaa asiat esille. Kiinalaisten kanssa on erittäin helppo keskustella, se ilmapiiri on ystävällinen, jos he ovat eri mieltä, niin silloin he jotenkin nonsaleeraavat sen ja siirrytään seuraavaan, mutta ei pidä niin kuin valmiiksi jotenkin sanotaan etsiä sordiinoa puheellensa. Mä kerron yhden keventävän esimerkin tähän. Kerran kiinalaisella yliopistolla piti olla pikkutilaisuus, niin kuin sulleen tämmöinen, muutama 10 000 ihmistä astuttiin saliin. Siellä olikin 700 opiskelijaa, eikä ollut mitään näyttölaitteita ja piti vaan mennä eteen ja pitää se puhe. Ja sitten tuli yleisökeskustelun aika, niin edestä tietysti johtajat nosti kättä. Mutta kun takaa nousi yksi käsi, niin mä sanoin, että eikö anneta puheenvuoro sinne, niin siellä opiskelija kysyi, että saako tämän yliopiston rehtori rajoittaa meidän kokoontumisoikeuttamme. Tuli ihan hieno hiljaisuus siihen, niin mä sanoin, että kun mä tunnen paremmin tätä Suomen lakia, niin mä sanoin, että Suomen lain mukaan ei saa rajoittaa, ellei laissa ole siihen perustetta. Kaikki nousi pystyy hurraamaan, paitsi se yksi, niin kuin tuo Sepe tuossa etupenkissä, joka oli se rehtori, sitten hänkin nousi ja taputti, mutta toisin on aika vapaa keskustelukulttuuri. Minusta se on niin kuin hyvä pitää mielessä, ei se ole ollenkaan semmoinen, käytit sanaa möykky tai noin, että se ei hahmotu. Kyllä hyvin helppo on keskustella. Hyppään vielä yhteen tässä, että mä unohda, kun puhuttiin tuosta rule of lawsta ja miten sitä mitataan ja mitä se on, niin kun netistä koitin katsoa näitä indikaattoreita, kuinka paljon tämmöistä arviointijärjestelmää globaalia on maailmassa. 23 globaalia järjestelmää, kymmeniä pienempiä järjestelmiä, joilla mitataan sananvapautta, pidätysaikoja, äänestyskäyttäytymistä, demokratiamittareita, hallinnon byrokratia ja niin edelleen. Niiden kaikkien yksi ongelma on se, että ne perustuu yleensä haastatteluihin ja semmoiseen niin kuin Gallup-kyselyyn siellä. Siis sitä todellista rule of law mittaamista ja miettimistä, että mitä voisi tehdä, niin se tarvii juuri, että otetaan niitä konkreettisia juttuja, lähdetään niitä kehittämään, mutta sitä varten täytyy olla joku itselläkin joku semmoinen konsepti, mihin, mä sanon edelleen, mihin taloon näitä nurkkia ruvetaan suoristamaan ja katsotaan näitä juttuja, ja ennen kaikkea niitä pitäisi katsoa niin kuin ihmisten kannalta. Ei ole olemassa mitään järjestelmiä rule of lawta loppuun. Joo, ja kiitos myöskin minun puolesta kommentista. Siis itse oli mieleen, kun olen opettanut Kiinan oikeutta joka vuosin kurssin pitkän aikaa. Mä yleensä aloitan sen kurssin sillä tavalla, että minkä takia, kun ihmiset ajattelee Amerikassa Kiinaa, minkä takia niillä tulee mieleen ensimmäinen tämä mies, joka on Tiananmenin aukiolla ja tankki tuossa. Viime kerralla, kun mä opetin noille opiskelijoille katsomaan kummissa, että mistä sinä väärin puhut? kun ne nuoret opiskelijat ajattelee Kiinaa, että se on kovaa, se on kuuma, sinne pitää päästä äkkiä Shanghaiin töihin. Että se on tietty sukupuolien välinen ero, mitenkä Kiina nähdään. Mutta vielä tähän möykkyjuttuun, että Kiina on moninainen, niin mikä on monella tavalla hyvä asia, on hyvin vaikea yleistä, mikä tahansa yleistyksen tekee, niin joku voi sanoa just toisinpäin, ja sekin on tosi. Mutta tietyissä asioissa se on myöskin todella ongelma, kun esimerkiksi tässä AY-järjestelmässä. Nyt Kiinalla on AY-järjestelmä, joka on niin kuin sosialismiin perustuva. Ja nyt on talousjärjestelmä, joka on hyperkapitalistinen. Ja tämä on semmoinen patologinen yhdistelmä, että sitä on vaikea saada toimimaan, että pitäisi olla niin kuin jompikumpi, niin kumpi vaan auttaisi asiaa. Mutta tavallaan minusta tuntuu, että se on ongelma, johon on hyvin vaikea löytää oikeaa kunnollista pysyvää ratkaisua, sillä se on tavallaan nyt Kiinan ainoa, Kiinan tai tämän puolueen
että puolueen valtion ainoa ideologia on talouskasvu. Että siihen perustuu kaikki. Ja jos on vaikeaa, monet näistä ongelmista, jotka vaatii ratkaisua, on lopulta kuitenkin poliittisia ongelmia, että niihin ei ole oikeusteknistä ratkaisua. Eli sitten, jos ja kun on joku ideologia, johon suurin osa ihmisistä on valmis niin kuin allekirjoittautumaan, sitten ehkä monet näistä ongelmista voi myöskin olla mahdollista ratkaista, mutta ne ei ole pelkästään kuitenkaan juristisia ongelmia. Kiinallahan on isoja ongelmia. Ympäristöongelmat, korruptio, nyt ainakin parin mainitakseni. Ja he haluavat ratkaista niitä. Ne ovat vakavia ongelmia. Ja ehkä tämä kiinnostus tähän oikeusvaltiokeskusteluun liittyy myös siihen, että ehkä siellä on niin kuin varovaista uteliaisuutta sen suhteen, että löytyisikö sieltä jotain keinoja ratkaista näitä ongelmia. Ja jos sitten niin kuin tavallaan tätä kysymystä lähtee sen sijaan, että niin kuin ideologisesti puhuisi ihmisoikeuksista yleisellä tasolla ja niin poispäin, vaan niin kuin lähtee sitä kautta, että on olemassa ongelmia, niin voisiko, jos nyt sanotaan lyhyesti, ihmisoikeudet olla tapa ratkaista näitä ongelmia. Jos ottaa tämmöisen niin kuin ikään kuin diskursiivisen lähestymistavan tähän kysymykseen, niin nyt ehkä voisin kertoa esimerkin omasta työstäni. Meidän virastossa käy itse asiassa aika paljon käy ulkomaisia vieraita, jotka ovat kiinnostuneita siihen, että miksi Suomi on niin vähän korruptoitunut maa. Ja meidän virasto on tietysti yksi sellainen, joka ei ole, voi sanoa, että ei kemiallisesti puhdas korruptiosta, mutta niin vähän korruptoitunut, käytän tämmöistä ilmaisua. Ja haluavat tietää, että mikä se on se salaisuus. Sitten kun olen kertonut, mitä meidän virasto tekee ja myöskin siitä, että meillä on mahdollisuus esimerkiksi tietyissä tilanteissa jopa laittaa virkamies syytteeseen mahdollisesta väärinkäytöksestä. Ja se kiehtoo hirveästi aina näitä ulkomaisia vieraita, varsinkin Aasiasta tulevia vieraita. Ja siitä ne haluavat keskustella. Ja usein sitten se keskustelu on sitä, että mä yritän sanoa, että joo, mutta se on vaan se marginaalinen juttu. Että se on vähän niin kuin ennen sanottiin, että niin kuin kuninkaallinen laivasto on kaikista voimakkain silloin, kun se on laiturissa. Eli tavallaan, että siis on tämmöinen ikään kuin uhka olemassa siitä, niin se ikään kuin saattaa olla paljon tehokkaampi kuin sen itse asiassa käyttäminen. Paljon tärkeämpää on se, että keskustellaan, ohjataan, neuvotaan ja niin poispäin. Eli että siinä on tämmöinen, voisiko sanoa, niin kuin demokraattinen lähestymistapa tässä ikään kuin tässä virkamiesten ja viranomaistoiminnan ohjaamisessa. Ja tavallaan niin kuin, tässä on niin kuin, jos voin sanoa näin, että kiinalaiset eivät voi välttää näitä ihmisoikeuskysymyksiä, niiden ratkaisemista ja niiden käsittelyä, koska ei ne ratkaise ympäristöongelmia tai korruptiota kovilla rangaistuksilla ja ihmisten nöyryyttämisellä, alistamisella esimerkiksi tuomioistuinprosessissa. Ne ratkaistaan valitettavasti, ja se on ehkä meidän yhteiskunnan vastaus tähän kysymykseen korruptiosta, ne ratkaistaan korkealla koulutustasolla, poliittisilla osallistumisoikeuksilla, avoimuudella, sananvapaudella ja sillä niin kuin tavallaan ihmisten omalla sitoutumisella siihen yhteiskuntaan ja sen tekemiin ratkaisuihin ja päätöksiin, ikään kuin siihen vallankäyttöön, joka on annettu vallanpiteen niin kuin käytettäväksi. Ja tavallaan niin kuin tämä on semmoinen asia, joka ei ole ehkä niin kuin dogmaattinen kysymys, se on hyvin käytännöllinen kysymys, mutta se on erittäin paha kysymys, koska se heti haastaa puolueen ja niin kuin tietynlaisen niin kuin järjestelmän peruskysymykset. Mutta valitettavasti, tämä on ainakin mun näkemys, niin se on pakko tehdä, jos halutaan nämä kysymykset ratkaista. Kiitos. Tämä oli ehkä tämän keskustelun hyvä loppuhuipennus. Otetaan nyt taas yleisökysymys. Ole hyvä. Tämä on tässä edessä. Sitten saa. Pirkko Pöntinen. Niin, mä olen Pirkko Pöntinen. On hyvä, että tämä keskustelu on lähtenyt Kiina-keskustelu Suomessa käyntiin. Mä olin eilen tilaisuudessa, tuossa Söderströmillä julkaistiin Helsingin Sanomien kollegan Sami Sillanpään kirja Hu Jian puolisosta, tämä ihmisoikeustaistelija, ja vaimo ja tytär on joutunut lähtemään Hongkongiin selvitäkseen Kiinan oikeuslaitoksen käsittelystä, ja puoliso jäi sinne. Hänen saatiin kyllä Skype-yhteys vielä eilisellä aikana, ja se oli herkkä hetki sillä tavalla keskustella ja
käydä sitä läpi. Mä olen tätä Kiinan oikeusalan yhteistyötä, tämä ilmeisesti ollut päällä. On se päällä. Tätä Kiinan oikeusalan yhteistyötä länsimaiden kanssa selvitin vuoden ajan Yhdysvalloissa aikanaan, kun siellä opiskelin. Ja siinähän Pekka Hallberg oli niin kuin Suomessa alkuunpanavana voimana. Ja Yhdysvaltain Kiinan lainsäädännön kehitys lähti taloudellisista tarpeista. Amerikkalaiset oli siellä ensimmäisiä, jotka lähti viemään kouluttamaan juristeja ja asianajojärjestelmää, jotta saadaan kauppa käyntiin. Ja sitten se lähti täällä oikeusjärjestelmä siitä, että copy-pastattiin Kiinassa ja käännettiin Kiinaksi länsimaisia lakeja ja sanottiin, että nyt meillä on oikeusvaltio ja sillä tiellä ollaan vieläkin ja eihän se prosessi koskaan valmis ole. No sitten myöhemmin mä päädyin Kiinan vuosikausiksi töihin lukuisia kertoja pidätetyksi pahankin hankalinkin tilanteisiin. Tässä on toista tuntia keskusteltu käyttämättä sanaa kommunistinen puolue ja lievästi ihmettelen, että se niin kuin roikkuu tässä ilmassa, että oikeusvaltio on erilainen eri järjestelmissä. Minun mielestä se on niin kuin julkinen salaisuus, yleinen tietämys, että Kiinassa oikeusjärjestelmä on pystyssä tukeakseen puoluetta. Ja SAK:n edustajalle kommentoisin sitä, että tämä yleiskiinalainen ammattiyhdistysliike, niin sehän on yksi puolueen alaorganisaatio. Eihän sillä sellaista asemaa ole kuin meillä, niin kuin sanoitte, että vapaata AY-liikettä ei ole. Mä olisin Pekka Hallbergilta kysynyt, että kun tämä Suomen-Kiinan oikeusalan yhteistyö on ilmeisesti jälleen taas tämä sopimus uusittu, mikä on niin kuin nykyelämässä sen tavoite Suomen puolelta, että sitä pidetään? Onko siitä, kenelle se hyöty koituu? Koituuko se Suomen kauppasuhteelle vai mikä on se syy, miksi Suomi on kymmenien muidenkin valtioiden joukossa tässä mukana? Onko sillä ollut käytännön tulosta? Joo. Tässä on montakin hyvää. Tekee mieli kommentoida sitä edellistäkin, mutta Kiina on tehnyt yli 80, niitä kutsutaan protokollaksi eri maiden kanssa, ja Suomi oli ensimmäinen siinä. En tiedä, mikä hyöty siitä meille on, mutta jollain tavalla meillä on ollut aina semmoinen niin kuin pienen maan etulyöntiasema. Me ollaan ollut ensimmäisiä diplomaattisuhteiden solmimisessa, ja ehkä siinä on taloudellista hyötyä. Mutta ennen kaikkea siitä on myöskin hyötyä, että voidaan tehdä tämänkaltaistakin yhteistoimintaa kuin oikeusalalla. Tämä oikeusministeriön projekti, sehän kohdistuu pariin maakuntaan ja oikeusministeriöön, mutta sen rinnalla on tuomioistuinten yhteistyötä, on ylimpien syyttäjien yhteistyötä. Meillä on, ja nyt on tämä yliopistojen, Helsingin yliopisto ja muut yliopistot ja tämä KASSI, vastaava tämmöinen oikeustutkimuslaitos siellä päässä. Kyllä näitä polkuja on nyt tullut vähän enemmän ja kyllä minä uskon, että tämä tulee aina vähän optimistia, että pitkän päälle sillä on juuri hyötyä siihen, että kun tunnetaan toisten pelisäännöt ja ne tuntevat meidän pelisäännöt, niin kanssakäyminen on helpompaa ja ehkä Suomi, tämä voi olla vähän liian idealistinen ajatus, että Suomi on jonkinlainen laboratorio. Tämä on pieni maa, joka on tehnyt omat järjestelmänsä. Siitä on paljon kuitenkin semmoista, eihän me opettajia olla, mutta niin kuin hyviä palasia otettaviksi niin kuin tämmöiseen jättiläismaan. Mä palaan tuohon, kun sä otit tämän kommunistisen puolueen, niin ei me nyt kukaan ole sitä varottu, mutta kun ei tuo puheenjohtajakaan ruvennut puhumaan sitä ensin, niin ei me siihen lähdetty. Mä taisin sanoa puolueesta. Siellähän on... Kyllä mäkin sanoin. Niin minäkin. Taisin mäkin jotain, mutta perustuslain siellä ihan alkuartiklassa on oikeusesityksen suhde kommunistiseen puolueeseen. Kyllä tämä perustuslakijärjestelmä lähtee, suhteutetaan valtiovallan yksilöiden periaate. On todettu kyllä valtioelinten tehtävänjako, mutta siellä on, sitä hoidetaan niin kuin harmonisessa yhteydessä kommunistiseen puolueeseen, että kyllä tämä kommunistisen puolueen ylivalta on siellä. Mutta kaksi trendiä olen nähnyt. Toinen on se, että nykypuoluejohto aika tarkkaan seuraa, mitä tapahtuu, ja varoo varmasti semmoista suurta kumouksen aaltoa, uudistaa lakeja sitä mukaan, kun vaatimukset kovenee, ja sitten toisaalta niin puolueen puolelta ilmoitettiin muutama vuosi sitten, että
lakiperiaatteet ja oikeusvaltioperiaatteet koskee myöskin puoluevirkailijoita. Ja se on aika hassu juttu, mutta näin se on siellä ilmoitettu. Aikaisemmin ei pantu korkeita puoluevirkailijoita syytteeseen. Nyt on laitettu joitakin, ehkä myöskin näkyvästikin. Ne on vähän pelokkejakin, mutta kyllä se vähitellen jotenkin elää sekin suhde, puolueen suhde julkisen vallan käyttöön, että sitä voidaan kyseenalaistaa. Joo, kiitos. Kiitos kommenteista. Ja tosiaan, kun täällä on paljon Kiina-tuntijoita, niin varmaan se semmoinen yleinen yksi ajatus voisi olla, että niin kuin Teemukin tuossa viittasi tähän niin kuin näihin dilemmoihin, ja tästä mä vetäisin semmoisen johtopäätöksen, että Kiinassa on ihmisten oma vaurastuminen sallittua. Siis siellä lähdetään siitä, että jokainen nyt niin kuin vaurastakoon tässä kasvussa, ja tämä kasvu on erittäin todennäköisesti jatkossakin. Mutta siinähän, kuten viittasin, niin maan sisällä eriarvoisuus ja tuloerot kasvavat. Ja sitten on valtava kokonainen kysymys sosiaaliturvasta, että miten tässä valtavassa maassa niin kuin sosiaaliturva järjestetään. Ja juuri nämä ihmiset, jotka on siirtotyöläisiä, eivät saa niitä oikeuksia, mitä heille kuuluu, niin he on todennäköisesti myös ilman kaikkia sosiaaliturvaa, eläkettä puhumattakaan. Että kyllä, kysehän on tietysti, niin kuin mä ajattelin, että se on just lähdin siitä, että kaikki tietää tämän tilanteen, että kyse on kommunistisesta järjestelmästä. Siellä on myös kommunistiseen järjestelmään sisältyvä ainut yksi monopoliasemassa oleva ammattiyhdistysliike, kuten viittasin, kun sanoin teille, että sehän tulee ihan siitä laista jo, että siellä sallitaan vain yksi järjestö. Ja juuri sen takia maa ei ole ratifioinut yleistä ammatillista järjestäytymisvapautta koskevaa ILOn yleissopimusta. Että nämä on niin kuin faktoja. Sitten voi tietysti miettiä sitä, että miten me myös Suomessa, kun meillä on kehittynyt tämä työmarkkinajärjestelmä, mikä meillä täällä Suomessa on, miten se on lähtenyt aikoinaan, se on lähtenyt työpaikoilta. Se on lähtenyt työolosuhteiden, niin kuin ehtojen parantamisen tarpeesta, ja sitä kautta se on rakentunut. Ja niin kuin siellä on järjestön sisällä niin kuin on niin kuin demokratia, ja niin kuin nämä rakenteet tulee. Sitten voi niin kuin miettiä, että miten Kiinassa siellä on oma järjestelmänsä, että tuskin me täältä niin kuin ulkopuolelta voidaan sinne niin kuin viedä sitä, mutta mä itse näen, että käytännössä työpaikoilla, kun niitä on se sitten siellä opiskelija sinun mainitsemassasi yrityksessä tai missä tahansa, jossa epäkohtia on, ja jos siellä niin kun ruvetaan parantamaan niitä, niin sieltä se varmaan niin kun lähtee myös se niin kun työolojen ja työehtojen parantaminen. Ja sitten, kun maassa on yksi ainut AY-keskusjärjestö, niin jos se niin kun toimii niissä työpaikoissa, niin tietysti tässä varmaan niin yhteinen tavoite voi olla se, että ruvetaan kollektiivisesti parantamaan niitä työehtoja, että tuskin niitä niin kuin yksittäisen, tai että aina kollektiivisesti toimimalla todennäköisesti saadaan paremmin asioita eteenpäin. Mutta tosiaan tietysti tästä voi myös viitata siihen, että onhan meilläkin kestänyt työmarkkinasuhteiden kehittäminen oman aikansa, että oltiin keskellä talvisotaa, kun työnantajapuoli hyväksyi SAK-neuvotteluosapuoleksi tammikuun kihlaus tammikuussa 1940. Niinpä. Sitten voidaan, että okei, siitä on 73 vuotta, mutta nämä ei aina niin äkkiä meilläkään on rakentunut. Mutta jatketaan keskustelua. Sitten Teemu vielä. Niin, olisin vielä sanonut, että tämä puolueen suhde oikeusjärjestelmään on hyvin monimutkainen sikäli, että puoluehan tarvitsee sitä. Se on välttämättömyys, ja nimenomaan sen vuoksi esimerkiksi 90-luvulla säädettiin näitä lakeja, että oli mahdollista haastaa virkamiehiä nimenomaan sen takia, että ei tulisi tämmöistä politisoitunutta protestia, vaan että saatiin tämmöisiin oikeudellisiin uriin tämä. Mutta sitten jossain vaiheessa ihmiset alkoi haastaa näitä virkamiehiä paljon enemmän kuin kukaan odotti. Ja sitten nämä oikeusjutut tuppasivat politisoitumaan, niin sen jälkeen on ollut semmoinen, niin kuin puolue on koittanut niin kuin päästä eroon näistä oikeusjutuista. Että se on semmoinen paradoksi, että puolue tarvitsee sitä oikeusjärjestelmää pysyäkseen vallassa, mutta se on monelta myöskin este ja hankala paikka. Että se ei voi olla sen kanssa eikä ilman. Että se on suhde, joka
on vaikea ja jatkuvasti kehittyy. Että se on sikäli moninainen. Mutta mulla tuli vähän mieleen myöskin, kun sitten puhutaan tästä, että mikä on Suomi opettamaan Kiinalle, mitenkä tulisi toimia. Niin, ja nyt tämä on minun tämä suomalainen patriotti ehkä, joka puhuu, kun ensin haukoin Amerikkaa. Mutta tavallaan, koska Suomi on pieni maa, eikä ketään suuremmin uhkaava, niin ehkä kuitenkin Suomella voisi olla sellaista sanottavaa, mikä ehkä ei kuulosta uhkaavalta tai joka voisi muuten ehkä olla. Ja kun Suomella on myöskin tietty sosiaalidemokraattinen perinne, niin ehkä Suomen oikeusvaltiolla voisi sikäli olla jotain enemmän sanottavaa kuin jollakin toisella valtiolla. Kiitos. Sitten tässä. Joo, kiitoksia tosiaan mielenkiintoisesta keskustelusta. Mä olen Anna-Maija Juvonen. Olen saanut täällä Suomessa toimia ihmisoikeusjuristina vapaasti pitkään. Ja se asia, mistä mä halusin kysyä tässä, kun me kuulimme, että politbyrossa on insinöörejä, että mikä on juristien asema kiinalaisessa yhteiskunnassa sen oikeusvaltion rakentamisessa? Miten heitä kuullaan? Mikä on heidän ammatti-identiteettinsä? Tunnistammeko kollegamme sieltä, ajattelemmeko ja puhummeko asioista samalla juristin ajattelutavalla? Kuka haluaa aloittaa? Teemu niin kuin saa oikeustieteilijänä sanoa ensimmäisen sanan. Se riippuu paljon juristista varmasti. On tiettyjä juristia, jotka ovat varmasti enemmän virkamiehiä kuin juristeja. Ja sitten on, siellähän on paljon nyt näitä kuuluisia, tähän on suomeksi, Rights Defender, näitä tämmöisiä yksityisiä juristia, jotka ovat monet ihan, niiden identiteetti on aivan ilmeisesti juristi ensimmäisenä. Mutta kyllähän se on hyvin paljon tavallaan uskomaton, se on aina, että onko lasi puoli tyhjä vai puoli täysi. Mutta kun ajattelee, että kulttuurivallankumouksen jälkeen ei ollut lakimiehiä. Kun ajattelee sikäli, että sen jälkeen piti avata oikeustieteen tiedekunnat, piti tyhjästä luoda koko oikeus profession, mikä se on, ammattikunta, niin sikäli täytyy sanoa, että se on pitkälle kulunut. Alun perin tietenkin, kun ensimmäisen kertaa ensimmäinen laki säädettiin lakimiehelle, se sanottiin, että olivat valtion virkamiehiä, jotka sattuu herättämään lakia. Mutta nyt niillä on ainakin virallisesti tämmöinen ammatillinen identiteetti, mutta se riippuu hyvin paljon, että missä kukin. Tavallaan sanoisin, että ei ole yhtenäistä ammatti-identiteettiä, mutta on monenlaisia ihan laidasta laitaan. Se voi sanoa, että itse olen tietysti tavannut näitä kiinalaisia oikeustieteen professoreita aika paljon ja toki ne on tietysti kapea osa ja ehkä tietyllä tavalla eliittiä, ehkä juuri se mä tapaan juuri sen osan, joka on kiinnostunut kansainvälisestä ikään kuin kehityksestä ja muuta, niin syntyy vääristynyt kuva, mutta ainakin siinä porukassa niin tuntuu kyllä olevan hyvin vahva tällainen juristin identiteetti ja hyvin helppo niin kuin puhua ja keskustella samoin käsittein ja samalla niin kuin ideologialla ja samalla tavoin heidän kanssaan. Mutta, ja samaten tuomarikunnassa on varmasti sellaisia tuomareita, jotka on hyvin vakaumuksellisia tuomareita. Niitäkin olen tavannut, jotka käy kouluttautumassa, pyrkii oppimaan niin kuin oikeata juridiikkaa ja ajattelee ikään kuin ihmisoikeuksia, ajattelee heidän roolinsa olevan niin kuin lain soveltaminen oikealla tavalla. Mutta mä oon ihan varma siitä, että mä oon tavannut vain ikään kuin yhden ääripään tästä koko skaalasta ja varmasti on hyvin monenlaista erilaista juristia. Sitten me saadaan Suomeen hyvin paljon kiinalaisia opiskelijoita. Tämä opiskelijavaihtohan on hyvin paljon vilkastunut viimeisen 10 vuoden aikana ja se on Helsingin yliopistossa on suurin ulkomainen opiskelijaryhmä on tällä hetkellä kiinalaiset. Ja sehän on yksi merkki myös oikeusvaltiosta, että vapaasti voidaan matkustella ja tulla, mutta sieltä aika
merkittävä osa tulee myös tänne opiskelemaan juridiikkaa, eikä kuin ammentamaan sitä tietoa ja asennetta. Että kyllä niiden joukossa on ainakin ihan oikeita juristeja, mutta kuinka suuri osuus en osaa sanoa, Mikko? Joo, en ole kiinalaisia juristeja tai tuomareita en ole tavannut, mutta olen tavannut keski-aasialaisia, tadžikistanilaisia ja kirgisialaisia tuomareita, korkeimpien oikeuksien tuomareita ja aluetuomioistuimen tuomareita. Ja tähän on avoin maailma. Tieto liikkuu, käsitykset liikkuu, on helppo oppia asioita, jos on kiinnostunut ja niin poispäin. Ja ainakin he ovat, niin kuin, ei ole mitään syytä suhtautua, niin kuin Teemu ehkä sanoisi, patronizing näihin ihmisiin, että he ovat hyvin täysin kartalla. Ja myöskin jos itsellä lipsuu joku asia, niin kyllä he oikaisee ja sanoo, että niin, että eikö se menekin näin. Ja no, kyllä se näin se menee, kiitos kun sanoit. Mutta itse asiassa mä olisin sanoa vaan, pikkasen jatkaan siitä, kun mä puhun noista ympäristöongelmista, korruptiosta, niin kun sä viittasit tähän taloudellisen kehityksen, ikään kuin mistä tää on niin lähtenyt liikkeelle, että on haluttu tukea ja jäsentää, jotenkin tukea, tätä, niin kuin viedä eteenpäin sitä taloudellista kehitystä, ja se on niin kuin johtanut sitä lakimiesprofession syntyyn ja lainsäädäntöön ja niin poispäin. Niin, toivottavasti mä en tee väkivaltaa, mutta että jos ajatellaan niin kuin eurooppalaista kehitystä ja vaikka Euroopan unionin kehitystä, niin siinä on ihan sama logiikka. On lähdetty luomaan edellytyksiä taloudelliselle toiminnalle, isoja markkinoita ja pelisääntöjä niille markkinoille, protektionismia purkaa ja niin poispäin. Ja sehän on johtanut vähintään siihen, että ikään kuin ei voida tehdä yhtä asiaa tekemättä toista ja kolmatta. Eli niin kuin sit on pikkuhiljaa kehittynyt ihan oma oikeusjärjestyksensä, jossa on myöskin erittäin olennaisen komponenttina tällä hetkellä on ihmisoikeudet, perusoikeudet. Kyllä kai siinä monen miljoonan juristin joukossa on hyvin monenlaista joukkoa, mutta kyllä me on tavannut samalla tavalla hyvin ammatistaan innostuneita ja oppivaisia. Olen ollut puhumassa tuomareiden jatkokoulutuskeskuksessa ja tähän tuomioistuinten riippumattomuuteen. Siihen nyt yritetään panostaa ja siihen on kyllä tarvettakin. Että kyllä minusta se on yksi niitä ihan suuria asioita, että juristin ammattihan on niin monipuolinen, sillä voi tehdä mitä hyvänsä, hyvää ja pahaa. Ja rahaakin tekevät jotkut, että se on. Tekee mieli sanoa tuohon, mitä Mikko otti tämän pari semmoista tietoiskua ympäristöpuolelta. Siellä Suomella on ollut aika paljon, niin kuin, ei voi sanoa vietävää, koska emme mikään vientimaa ole juridiikassa, mutta niin kuin sanotaan määräaikaiset vesiluvat, pilaamisjärjestelmä, meidän vesilaki, ympäristöoikeudesta on paljon vientihankkeita ollut, jotka on tuota, me on testattu näitä, meillä on hyvä tämmöinen hyvien käytäntöjen perinne ja siihen kiinalaiset on hyvin innostuneita. Korruptio on sitten jo ihan suuren luokan juttu, että mitä siihen. Tulee mieleen, että kun tuossa jo aikaisemmin siitä puhuttiin, niin korruptio on aikamoinen vitsaus ympäri maailman. Maailmanpankki arvioi, että 1 000 miljardia pyörii korruptiossa rahaa koko ajan päälle. Ja Kiinassa se lienee 10-15% BKT:stä on niin kuin systeemissä, jota ei ihan saada aina kiinni. Mutta kyllä täällä Euroopassa on, mennään Etelä-Eurooppaan, on vastaavia ja jopa vielä enemmän. Että tässäkin täytyy vähän katsoo niin kuin malka pois omastakin silmästä. Ei EU mikään semmoinen pyhäkoulu ole opettamaan näitä asioita, mutta suunnilleen samanlaisia konsteja, julkisuuden lisäämistä ja ennaltaehkäiseviä hallinnon pelisääntöjä. Ei minusta rikosoikeus loppujen lopuksi ole, se on tärkeä, mutta ei se ole se lopullinen ratkaisu. Aina saadaan joku kiinni, mutta pitää luoda järjestelmä, johon voidaan luottaa, niin se on kai se korruption kannalta. Sittenkin nämä ennaltaehkäisevät toimet ovat. Sitten Katja. Joo, kiitos. Tämän ilon, kun mainitsin heti alussa kansainvälisen työjärjestön, niin itse asiassa sitä kautta meillä on SAK:ssakin ollut tämmöisiä opintoryhmiä, Kiinan ammattiyhdistysaktiiveja käymässä Suomessa. Eli he ovat ensin olleet tämän ilon koulutuksessa, jossa on tietysti paukutettu läpi nämä järjestäytymisvapausasiat ja kollektiiviset neuvotteluoikeus
sopimukset, tämä puoli. Sitten he ovat tulleet meille Suomeen ja heitä on kovasti kiinnostanut vaikkapa suomalainen työriita, sovittelu, menettely, työtuomioistuin kiinnostaa heitä. Ihan tällaiset asiat, mutta toki myös sitten ihan meidän työehtosopimusjärjestelmä, miten me neuvotellaan, miten työnantaja on aidosti työnantaja ja me ollaan aidosti työntekijäpuolella. Ja minä sitten puolestani kerron, että Suomessa on paitsi SAK, niin myös STTK ja AKAVA. Meillä on pluralismi. Sitten työnantajapuolella on myös useita järjestöjä, tietysti riippuen niin kuin sektorista. Mutta näinhän se on niin kuin tätä dialogia, tätä keskustelua, mitä tässä peräänkuulutettiin. Ja sitten tietysti myös niin kuin kerron siitä, että mitä meillä on suomalainen luottamusmiesjärjestelmä työpaikoilla. Eli tällaisia asioita käydään läpi. Vielä yksi kysymys. Kiitos. Matti Maaporopulassa. Mä olisin, se on ehkä vähän tekninen kysymys, mutta mä oon ymmärtänyt, että Kiinassa lait kirjoitetaan hyvin löyhän muotoon niin, että niitä on pakko tulkita. Ja silloin tämä tulkinnanvara antaa loistavia joustavuuden mahdollisuuksia ja samalla luo laajan pohjan korruptiolla. Onko tämä niin kuin oikea tilannekuva? Pekka. Jos mä tartun tähän heti. Kun luokitellaan oikeuslähteet Kiinassa, niin tutkijat luokittelee 13 eri ryhmää. Lähtien sieltä perustuslaista, laista ja päätyen lopulta kansainvälisiin sopimuksiin, soft law-järjestelmiin. Kiinassa käytetään aika paljon, varsinkin ympäristöoikeuden alalla, kauppa-oikeuden alalla, talouskehityksen alalla, tämmöisiä soft law-normeja, eli jotka ei ole tavallaan suoraan virasti sitovia, mutta niitä noudatetaan ja sitten kun niitä ruvetaan noudattamaan, niin sitten niistä vähitellen säädetään. Siis prosessi on semmoinen, että semmoiset asiat, jotka ikään kuin toteutuu käytännössä, niin sitten ne merkitään muodollisemmin laiksi ja tehdään tällä tavalla ikään kuin pehmeämmällä tavalla lakia. Ja että kyllä siinä olet minun mielestäni oikeassa, että ja on aika paljon hallinnollisia määräyksiä. On erityisalueiden määräyksiä, on ollut Hongkongin omia määräyksiä, että se johtuu tästä jättiläismaasta, että jos suhteutetaan, että kysymys on suuremmasta alueesta kuin Eurooppa ja väestömäärältään valtavan paljon suuremmasta, niin onhan Euroopan alueellakin hyvin erilaisia ympäristöjä ja kulttuureja. Että on aika vaikea yksiselitteisiä jämptäjä lakeja ehkä tämmöisessä maassa heti luoda, paitsi tietysti nämä perusnormit. Mutta jos sanoisin vaan, että monesti ne on tarkoituksella monet lait jätetty hyvin väljiksi, mutta siinä voisi sanoa, että tähän tulee sitten myöskin hallinnollisia määräyksiä, jotka tulkitsevat tarkemmin, että jotka voi nekin olla ehkä väljiä, mutta eivät yhtä väljiä, että ne on niitä, ja eivät välttämään määräykset, ei välttämättä tule heti, mutta sitä kuitenkin täytetään pikkuhiljaa. Joo. Ja korkein oikeus myöskin voi antaa sitovia tulkintaohjeita. Siellä on tehty tämmöinen mekanismi, että kun laki on väliä, niin hallinnollisilla määräyksillä ja korkeimman oikeuden, ei yksittäiseen asiaan liittyvällä, mutta tulkintaohjeella tehdään ikään kuin jämptimpää lainsäädäntöä. Hyvä. Yleisö on ollut tässä hyvin aktiivinen ja nämä meidän viidestä teestä, mä luulen neljä ei ole käsitelty vielä neljää, mutta me voitaisiin vetää ne yhteen tavallaan ja katsoa sitä ikään kuin tavoitetta, tilannetta ja tulevaisuutta, että mihin nyt sitten Kiinassa oikein pyritään tällä oikeusvaltion puheessa, miten on onnistuttu ja missä ollaan 10 vuoden päästä. Tämä olisi sellainen niin kuin yhteisteen loppupuheenvuoroksi, jokainen voisi miettiä, mihin nyt oikein ollaan menossa, mihin pyritään ja tullaanko siinä onnistumaan vai mennäänkö johonkin ihan toiseen suuntaan. Kuka ilmoittautuu ensimmäisenä vapaaehtoiseksi? Naiset ensin. Okei, mennään sitten tässä järjestyksessä. Vaikka heikolle jäille. Se peruskuva on se mikä sanoit alussa, että tietyt niin kuin ilon määrittämät työelämän perusoikeudet, niin ne yleissopimukset ovat vielä ratifioimatta Kiinan toimesta. Ja toki täällä
täällä kommenttipuheenvuoro, niin tosiaan onhan toinenkin tällainen suurvalta kuin Yhdysvallat, joka ei ole myöskään järjestäytymisvapaus- tai kollektiivioikeussopimusta ILOn ratifioinut, mutta viittasin EU:hun silloin aikaisemmin. Mutta tämä on se, niin kuin tämän perusoikeusnäkökulmalla kuitenkin sitten asia ei ole yksinkertainen, vaan monimutkainen, ja näin, että Kiinassa on kuitenkin tehty hyvää yhteistyötä ILOn kanssa. ILOlla on esimerkiksi Pekingissä toimisto, tai ylipäänsä Kiinassa toimintaa, ja mä uskon tällaiseen dialogiin, että puhumalla näistä asioista ja kertomalla työntekijöiden oikeuksista, niin kuitenkin niitä pidetään esillä, ja sillä lailla asioihin voidaan vaikuttaa. Ja mä haluan myös ajatella niin päin, että me tosiaan voidaan myös oppia Kiinasta. Tämä oli myös yksi kysymys, mikä tuli sieltä yleisöstä, että otetaan nyt vaikka vuokratyöntekijät, niin Kiinassa on tämmöinen lainsäädännön säännös, että jos olet vuokratyöntekijä, niin sinun sopimuksesi pitää olla vähintään 2 vuotta. Ja jos olet ollut määräaikaisessa työsuhteessa, niin onko se 2 vai 3 jälkeen, niin pitää päästä toiseksi voimassa olevan työsuhteeseen. Että siis sinänsä siellä on ihan mielenkiintoisia säännöksiä. Lainsäädäntöä on säädetty, mutta kuten sanoin, toimeenpano on sitten toinen asia. Kyse on isosta maasta, ja vaikkapa siellä on näitä export processing zones ja näitä tällaisia erityistuotantovyöhykkeitä, niin se on yksi esimerkki, että lainsäädännössä Kiina ei ole hyväksynyt poikkeuksia näille erityistuotantovyöhykkeille, mutta sitten provinssikohtaisesti tai niillä alueilla voidaan antaa sitten poikkeuksia vaikkapa ylityösäännöksistä. Että kuva on mielenkiintoinen ja siinä riittää opiskeltavaa. Että kiitoksia tästä päivästä. Joo, samoin kiitokset myöskin keskustelusta. Mä olen aina pohtinut semmoista niin kuin 4 lenkin ketjua. Oikeus, demokratia, talouskehitys, hyvinvointi. Ne liittyy kyllä saumattomasti toisiinsa, varsinkin pitkällä tähtäimellä on ihan selvää, että ei ole hyvinvointia, ellei ole taloutta, ja taas ei ole kestävää talouskehitystä, ellei se perustu sitten niin kuin kestäviin oikeusperiaatteisiin, luottamukseen, ja vähitellen siihen kasvaa myöskin tämä demokraattinen vaikuttaminen. Että nythän Kiinassa tällä hetkellä sanotaan, että talouskehitys menee lain edellä. Tässä on jo moneen kertaan se todettu, että kiinnitetään huomiota juuri siihen kasvuun, jonka pitää olla vähintään se 7% yksikköä. Pienempi kasvu luo työttömyyttä, vaikeuksia. Mutta jos on vakaa kasvu, jota tavoitellaan, niin se luo tietysti myöskin vaurastuvaa keskiluokkaa, vähitellen ihmisiä, joilla on jotakin, jota ne puolustaa ja haluaa pitää siitä kiinni. Ja se johtaa kyllä väistämättömästi yhteiskuntaa, jossa ruvetaan kyselemään omia oikeuksia ja demokratiakehityksen alkuun. Siellä on nyt jo tämmöinen grassroots-demokratialiike lähtenyt liikkeelle, eli voidaan äänestellä siellä paikallisissa kylissä ja viedään ikään kuin yhdistyslain pohjalta eteenpäin. Ja kyllä minä uskon, että kun me olemme 10 vuoden päässä, niin jos me nyt tähän tullaan, mä saatan olla jo silloin keppi kansaa, mutta te nuoremmat, niin tullaan keskustelemaan, niin kyllä me silloin näemme toisenlaisen Kiinan, joka on päässyt kyllä näissä oikeuden asioissakin eteenpäin. Näin mä sen näen, ainakin tähän pitää myöskin uskoa ja olla siinä yhteistyössä mukana. Minä sanon olevani verrallinen optimisti, mutta sanon oikein pessimisti. Lopetan pessimistisellä arviolla. Mutta yleensä uskon, että oikeusvaltion kehityksessä on. Olen pitkällä tähtäimellä optimistinen, mutta silti lisäisin tai sanoisin uudestaan, että monet Kiinan ongelmista ovat kuitenkin, esimerkiksi jopa ympäristöongelmat ovat yhtä paljon taloudellisia ja poliittisia. Sillä esimerkiksi meidän hyvinvointimmehän perustuu siihen, että Kiinassa on paljon halpaa työvoimaa, joka tekee auton osia ja iPadia ja muita, jotka saastuttaa hirveästi. Eli meidän ainut vientiartikkelemme ei ole vain oikeusvaltio, vaan myös saaste. Ja kun Kiinassa tämä keskiluokka rakastuu eikä enää tee töitä tehtaassa, niin sitten nämä iPadit tehdään Kambodžassa ja sitten tämä ongelma matkustaa sinne. Mutta jossakin vaiheessa tietenkin tulee pohja vastaan. Ja että sikäli tämä ongelmat, joista puhumme, eivät ole vain Kiinan ongelmia, vaan ne ovat ihan globaalisia ongelmia. Globaalisesta oikeudesta on myöskin kysymys.
Ehkä mä voisin olla sitten optimisti. No, mähän sanoin, että mä lupasin olla pessimisti. Mutta en mä tiedä, en sinänsä osaa, tai vaikea sanoa Kiinasta, en tietenkään, kun en tunne sitä niin hyvin, mutta ehkä mä halusin hakea sitä vastausta sitten ehkä jostain rinnakkaisesta kehitysprosessista. Ei muista, eurooppalainen kehitysprosessi on hyvä esimerkki siitä, eli tavallaan niin kuin tavallaan talouden ja tietenkin myös yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisudynamiikka on sellainen, että se mun nähdäkseni se väistämättä johtaa. Ehkä tässä on tietynlainen dialektinen näkemys, mutta kuitenkin johtaa sitten oikeusvaltion vahvistumiseen. Se on osa sitä ratkaisua. Ja tietenkin se, että miten kiinalaiset sen ratkaisee, niin mä uskon siihen myöskin. He ovat ratkaisseet aika monta ongelmaa ja ovat hyvin kekseliästä ja lahjakasta kansaa. Joo, kiitos omalta osaltani. Uskon kyllä, että jaksan olla optimisti. Mä uskon, että ihmisethän tämän maailman kuitenkin tekevät. Ja mitä enemmän ihmiset on toistensa kanssa yhteydessä, matkustavat, opiskelevat, liikkuvat maailmassa, oppivat toisiltaan, sitä enemmän toivottavasti opitaan hyviä asioita toisiltamme puolin ja toisin. Ja kyllä mä sen verran optimistinen olen, että yleensä nämä hyvät asiat liikkuu paremmin kuin huonot. Eli kyllä mä jaksan uskoa, että 10 vuoden päästä ollaan taas monessa asiassa edetty siellä, niin kuin täälläkin. Kiitos, suurkiitos hyville panelisteille, suurkiitos erinomaiselle yleisölle. Tämä Kiina-teemahan jatkuu nyt koko viikon aikana. Tulkaa uudestaan, viihtykää Helsingin yliopistossa. Tilaisuus on päättynyt.